Oikein hyvää äitienpäivää, hyvät katsojat, tervetuloa suoraan lähetykseen Espanjan Barcelonasta Katalonian moottoriradalta. Tämä kauden viides Formula 1 MM-sarjan osakilpailu alkaa vajaan 10 minuutin kuluttua. Ja sen paalupaikanne tähän kilpailuun valtasi Jenson Button eilen Bron GP:n autolla, eli MM-sarjan kärkimies on myöskin tänään paalupaikalla kolmatta kertaa tällä kaudella. Sebastian Vettel Red Bullilla ruutu 2 ja Rubens Barrichello toinen Bron GP-kuljettaja siellä ruudussa 3. Felipe Massa 4, Mark Webber 5, Timo Glock 6, Jarno Trulli 7, Fernando Alonso 8 ja Nico Rosberg 9. Muita suomalaisia saadaan sitten hakea aika kaukaa. Kimi Räikkönen 16, Heikki Kovalainen 18, kuten kaikki varmasti tietävät. Eli asetelmat suomalaisittain eivät ole parhaat mahdolliset, mutta tänään on kuitenkin tuon eilisen katastrofaalisen pettymyksen jälkeen päivä uusi, kun tässä Flavio Briatore hyvän ystävänsä ja partnerinsa, nimittäin liikekumppaninsa Flavio Briatoren kanssa. Heillähän on muun muassa yhteisiä jalkapallobisneksiä Flavio Briatoren kanssa. Niin, Birdillä ja Flavio. Näin. Niin. Kyllä. Joo, näin on sitäkin. Kyllä, kyllä. Juuri näin. Ja siellä on kaikenlaista bisnestä varmaan taustalla. Että pitkän aikaa Flavio ja Pöyni on ollut kaveruksia ja kaikkea on keksitty. Kyllä. Kovin usein poistuvat tältä radalta myöskin kimpassa vähän suunnittelemaan ilmeisesti Queen's Park Rangersin jalkapallomenestystä. En tiedä, tässä hallitseva maailmanmestari Lewis Hamilton vetää kypärän päähänsä. Mark Webber puolestaan hävisi lähestulkoon identtisellä polttoainekuormalla tallin kaverille Sebastian Vettelille eilen monta sijaa, ja se oli ehkä pieni yllätys. Webberia pidetään kuitenkin hyvänä aika-ajajana. Varikko suoralla Timo Pulkkinen ja Keke Rosberg ovat ilmeisesti täydessä valmiudessa, joten mennäänpä tuonne varikko suoralle. Tässä varikko suoralla Keke Rosberg. Keke, minkälaisia odotuksia Keke kisan suhteen on tänään? No, ihan selviä jännitysmomentteja on Massa ja Kersi. Kuinka paljon se pystyy tekemään etumatkaa tai lyömään noita muita ensimmäiseen mutkaan mennessä. Tietysti sitten Nikon startti, se on aika painava. Se saattaa pari paikkaa menettää. Hyvää kisaa kuitenkin odotat. Odotan. Hyvä, kiitos Keke. Näin Keke Rosberg ja Timo Pulkkinen siellä varikon pinnassa. Ja tässä olosuhteet ovat ihan viimeisen päälle. Ja Jykä, minkälaista kisaa itse odotat? Keke odotti hyvää kisaa. No kyllä, mä odotan ihan samalla lailla hyvää kisaa. Että mielenkiintoista tulee olemaan tietysti tuo taktikoinnin puoli, että mitä kärkikaverit tulee tekemään ja siitä taaksepäin. Kekehän mainitsi tuossa sen, että Niko ehkä tulee menettämään muutaman lähtöpaikan painavammalla autolla, mutta ei se nyt niin paljon painavampi kuitenkaan ole, kun takana olevat Robert Kubica on 8 kiloa kevyempi siinä heti Nikon vieressä. Tiimikaveri Nakajimalla on raskaampi auto, mitä on Nikolla, jopa 10 kiloa, melkein 8 kiloa painavempi. Siellä on heti sen perässä Nelson Piquet painavemmalla autolla, Heidfeld on painavemmalla autolla. Että ei siinä, kaikki. Niin, kaikki on painavemmalla autolla, että ei siinä nyt sillä lailla hätää, mutta pääasia Nikolla on se, että pystyy pitämään tuon oman paikkansa, koska heti Nikon edessä Alonsolla on jo huomattavasti kevyempi, 23 kiloa kevyempi auto. Että siihen ei ole mitään mahdollisuuksia muuta kuin sillä, että saa aivan uskomattoman startin tai onnistuu jarrutukseen tai pääsee vähän kikkailemaan, muut tekee virheitä tuonne ensimmäiseen mutkaan. Kersautoja, tasan 4 lähtöruudukossa, molemmat Ferrarit, molemmat McLarenit ja suomalaisten taktiikoista, jos sanotaan ensin alkuun, että aika iso osa kärjestä, sanoisin kärkikahdeksi, kaikki ovat kolmella stopilla. Heikki Kovalainen niin ikään tänään omien sanojensa mukaan kolmella stopilla. Kimi Räikkösellä puolestaan on painava auto lähtöruudukossa. Räikkösellä on periaatteessa ja teoriassa mahdollisuudet jopa yhden stopin taktiikkaan. Tähän me emme kuitenkaan täällä selostamossa kovin vahvasti uskomaan. Uskomme siihen, että Kimi on tänään kahden stopin mies, eli vähän sellaista hajontaa kolmen ja kahden stopin välillä. Siellä on Kimi Räikkösellä, Lewis Hamiltonilla muun muassa periaatteessa mahdollisuus vetää myöskin yhdellä stopilla tämä kisa, mutta se ei kyllä kuulosta kovin hyvältä valinnalta näin etukäteen. Ei, kyllä se renkaat tulee vastaan, ja niin kuin tuossa aikaisemmin ollaan puhuttu sitä, että vähän tämä taktikointitrendi on tullut muuttumaan tässä tämän kauden aikana, että ihan selkeästi jokainen kärkitiiminen vielä huolellisemmin tarkistaa noita, mitä muut on tekemässä kärjessä. Tutkitaan paljon sitä, että mitä jokainen tiimi testaa harjoitusten aikana, ja perjantaina pidetään hyvin paljon se vauhti piilossa, niin kuin tänäkin viikonloppuna ollaan nähty. Se Ferrari piti todella piilossa oman vauhtinsa. Siellä oli Brawni kanssa piti oman vauhtinsa piilossa, mutta kuitenkin näytti siltä, että Brawnin pitkät vedot oli todella vahvoja ja hyviä. Sama oli Red Bulli. Aivan pimennosta tuli yhtäkkiä Sebastian Vetteli ja Mark Webberi ja teki hienot aikaisuoritukset. Että kyllä
kyllä tuo niin kuin ihan selkeästi yritetään pitää sitä omaa tota vauhtia ja kykyä pitää sitä vauhtia piilossa niin myöhään se kuin mahdollista, ja sitten vasta niin kuin oikeastaan kisoihin näytetään se todellisuus, ja kyllä tuossa on, niin kuin, tässä on kyllä mielenkiintoista asetelmat kaikin puolin. Pienen pilven takaa aurinko paistaa, niin kuin näkyy, ilman lämpötila 24 astetta radan pinnassa 44, lämmin on päivä, ja ne sadekuurot nekin näyttävät menneet jonnekin aivan muualle kuin tämän Katalonian radan ylle, ja tämä rata on varmasti myöskin teille katselijoille melko lailla tuttu. Pieniä uudistuksia tähän on viime vuonna tehty. Viimeisimpänä tuo viimeisen kolmossektorin toiseksi viimeinen mutka, eli tuo pieni sikaani, mikä tuonne on lisätty. Muuten tämä rata on myöskin kuskeille hyvin tuttu. Täällä on testattu kymmeniä tuhansia kilometrejä, satoja tuhansia kilometrejä vuosien varrella. Ja tässä vähän ilmakuvaa tästä Katalonian moottoriradan alueesta, jossa jälleen täällä on kunnioitettavasti yleisöä, mutta arvioiden mukaan noin 30 000 katsoja kuitenkin vähemmän kuin vuosi sitten, kun täällä odoteltiin Fernando Alonsolta vielä silloin hirmupanosta ja voittoa. Silloin Alonson kilpailu keskeytyi moottoririkkoon. Tänä vuonna on vähän yleisö aistinut sen, että Alonso ei välttämättä kilpailu voitosta kamppaile, mutta kaikesta kuten näette kuitenkin käy hyvin ilmi se, kuka on yleisön ykkössuosikki, ja on täällä kuitenkin noin 100 000 katsojaa tänään arviolta paikan päällä, eli varsin hyvin tilaa katsomoissa kuitenkin on, toisin kuin parina viime vuonna, jolloin Alonso Mania täällä on ollut kaikkein kuumimmillaan, ja onhan se tietysti niin, että jos Fernando Alonso alkaa jälleen pärjätä, niin homma muuttuu sitten taas yleisönkin puolesta ihan toisenlaiseen, muuttuu toisenlaisiin sfääreihin. Lewis Hamilton, hallitsema maailmanmestari, tänään lähtöruutu 14, eli McLaren on edelleen varsin syvällä. Näistä suurista talleista, viime kauden neljästä kärkitallista, McLaren oli ensimmäinen, joka osoitti jonkinasteisia heräämisen merkkejä tällä kaudella, mutta tähän ensimmäiseen Euroopan kilpailuun, kun lähes kaikki muut tallit ovat ottaneet erilaisia askeleita eteenpäin, muun muassa Ferrari, Felipe Massan voimin on neljännessä ruudussa, niin McLarenit ovat ruudussa 14 ja 18, se on vähän kurja tilanne. No, on se hurja tilanne ja kurja tilanne tietysti kaikkien kannalta ja varsinkin Heikin kannalta. Se vaan, että totuus on, että jokainen tiimi on tehnyt hirveästi kehitystyötä tähän kisaan, ja koko ajan tulee nyt uutta osaa. Monacoon tulee seuraavat, se on hyvin erikoinen kisa muutenkin, että siellä vähän niin kuin nämä voimajaot kuitenkin vielä, mä uskon, että pienenee, että kun erot on kuitenkin niin uskomattoman pieniä aikaa jossakin näiden autojen välillä tällä hetkellä, että kyllä kaikki pitää antaa jokaiselle kierrokselle ja taktikoinnin pitää onnistua täysin. Ja se justi, että tommoset tiimit, isot tiimit, kun puhutaan McLarenistakin, Ferrarilla kävi aikamoinen, sanotaan, tuuri siinä mielessä, että ne on tehnyt työnsä oikein. Oli hiljaa, ajoi 4 kisaa ihan rauhassa, kehitti uutta autoa ja uutta osaa siihen paljon. Teki sen oikealla tavalla ja toi aika hyvän kilpailukykyisen auto tähän kisaan. Tuossa on ainakin kuitenkin semmoinen suunta, että niillä on paljon helpompi lähteä tästä eteenpäin. Niin on monella muullakin tiimillä ja koko ajan autot vaan kehittyy eteenpäin. Kuka jää nyt tällä hetkellä isoiten jälkeen, niin kyllä on iso homma. Ja vaikeus kyllä tulla takaisin tuohon kärjenvauhtiin takaisin mahdollisimman nopealla aikataululla, että siihen menee oma aikansa ja siltikään ei ole täysin varmaa. Tässä lähtöjärjestys. Jenson Button siis 3. kertaa tällä kaudella ja 6. kertaa urallaan paalu paikalla viedellään. Nuori saksalainen Red Bull-kuljettaja Sebastian Vettel. Toinen rivi brasilialainen Barrichello Massa. 3. rivistä Webber ja Timo Glock. Jarno Trulli ruudussa 7 ja Fernando Alonso kotiyleisön suuri suosikki ruudussa 8, joten pitkä on matka Alonsollakin suht kevyellä autolla tuolta 8. ruudusta kärkeen. Nico Rosberg, Robert Kubica ruudut 9 ja 10, Katsuki Nagajima toinen, Williams kuljettaja 11. ruudussa ja Nelson Piquet ruutu 12, eli Piqueltä varsin kohtuullisen hyvä aikaa jo eilen. Nick Heidfeld, Lewis Hamilton, siellä sitten ruudut 13 ja 14. Tulokas, sveitsiläiskuljettaja Sebastian Buemi ruudussa 15. Ja Kimi Räikkönen, vuoden 2007 maailmanmestari, ruudussa 16. Sebastian Bourdais ennen Heikki Kovalaista, joka starttaa ruudusta 18. Heikin takana ainoastaan Force Indiat, ja tilanne on siinä mielessä kyllä varsin hurja, että McLarenilla todella joutuu noinkin alhaalta starttaamaan, mutta minkäs teet, tämä on tällä hetkellä tilanne, ja hetken kuluttua lähdetään sitten lämmittelykierrokselle, itse asiassa tasan 40 sekunnin kuluttua, ja yleisö odottaa Fernando Alonsolta tänään myöskin hurjaa ajoa, odottaa ehkä vähän enemmän kuin mihin on mahdollisuuksia. Tässä sitten paljastuvat rengasvalinnat. Jenson Button on ainakin pehmeämmällä renkaalla, samoin kuin Sebastian Vettel. Kyllä, myös Felipe Massa pehmeämmällä renkaalla. Koko kärki on pehmeämmällä renkaalla. Täytyy tästä yrittää vähän katsella, että näkyykö sellaisia renkaita ollenkaan, jossa ei ole tuota vihreää raitaa. Ei näy. Kyllä se taitaa sillä tavalla olla, että alusta loppuun asti, no ellei Force siellä India fisikella saattaa olla kovemmalla renkaalla. Sebastian Bourdaisilla on kovemmat renkaat ja fisikella on luultavimmin kovemmat renkaat.
Tästä lähdetään sitten lämmittelykierrokselle Katalonian moottoriradalle, joka on 4655 metriä pitkä. Se kierretään tänään kilpailussa 66 kertaan. Vielä varmistellaan nämä rengashommat. Kyllä, Fisichella Bourdais kovemmalla renkaalla, kaikki muut kuljettajat pehmeämmällä renkaalla tähän kilpailuun lähtevät. Eli pieniä, hyvin pieniä eroja kuskien välillä tässä rengasvalinnassa. Ja Jykä, saat sitten tässä, kun nähdään vähän arviointia samalla näistä ensimmäisistä varikkopysähdyksistä. Heikki Kovalaisen arvioidaan pysähtyvän kierroksella 22. Meillä on kierroksen heitto meidän arvioihimme, ja Kimi Räikkönen 28. Meidän paperissamme lukee 29-30, eli samoilla linjoilla toki ollaan. Tässä ollaan sitten nähdäkseni nimenomaan Kimi Räikkösen kyydissä tullaan tätä rataa eteenpäin. Tämä on tosiaan kaikille kuskeille todella tuttu rata. Ja tässä näkyy kuljettajan MM-sarjan tilanne. Jenson Button kärjessä pisteitä 31. Pari kello kakkosena 19 pisteellä. Ja tässä mennään, Jykä. Tuttu rata. Tässä on tuttu rata jo jokaiselle kuskille, varmaan kaikkein tutumpia ratoja. Ja hieno rata. Tosi vaikea vaan tietysti kaikki puolet. Tässä on pitkä pääsuora, missä pitää olla nopeutta. Ja sitten on paljon semmoisia mutkia, missä pitää auto tuottaa downforcea mahdollisimman paljon. Ja siinä on Sumi itse katsomassa varikon puolella. On uskaltanut tulla paikan päälle kaikesta huolimatta. Mutta ei varmasti sotkeudu nyt hirveästi tähän taktiikkapuoleen tällä hetkellä, että kattelee rauhassa. Niin, huhut kertovat, että siellä olisi Räikkösen puolelta pilttuuta vähän ärähdetty jo edellisen kerran Sumille, kun hän oli paikan laulut ja pari kisaa Sumi on sen jälkeen poissa pysynyt. Joo, kyllä se Kimihän tietysti ärähti ja sanoi oman mielipiteensä koko asiasta, ja ihan oikeassa paikassa tietysti sanokin sen, että kyllä se pitää olla niin kuin tiimin sisältä järkeviä valintoja ja kuunnella Kimiä. Ja Kimi ilmoitti vaan, että kun paino kersi nappulaa, niin se ei toiminut. Eli kersi sepä on hyvä pihalla tällä hetkellä. Saa nähdä, saako se nollattua tuossa jollain tavalla vielä Kimi. Hyvin lähti. Lämmittelykierroksella kersi ei toimi, niin se ei tietysti paljon lupaile tälle kilpailulle. Ainoa ase, mikä olisi startissa ehkä vähän hyödyksi. Tälle miehelle siitä kersistä on joka tapauksessa enemmän hyötyä. Yksi jännityksen kohteista on ilman muuta se, ampuuko Felipe Massa jopa kärkeen tuohon ensimmäiseen mutkaan. Stefano Domenicali tietää, että paine kasvaa, suorituksia vaaditaan, vähän vähemmän puhetta ja enemmän suorituksia. Christian Horner jännittää myöskin Red Bullin pilttuussa, voittaako Sebastian Vettel tai toinen hänen kuljettajistaan Mark Webber tänään kilpailun, ja nyt on viimeinenkin auto jo tuossa tulossa pääsuoraan pitkin kohti omaa ruutuaan. Kimi Räikkönen omaan ruutuunsa juuri nyt. Heikki Kovalainen siihen täsmälleen Räikkösen taakse, ruutuu 18. Nyt on Fisichellakin paikallaan. Kaikki on valmista starttia varten. Tästä lähdetään kauden viidenteen kilpailun. Button, Vettel, Barrichello on kärki kolmikko, ja mitä tekee Felipe Massa? Tästä lähdetään, Massa lähtee Massa ainakin lähtee hyvin. Kyllä lähti hyvin viivalta ja tulee sieltä, ja sieltä tulee Hamiltoni lähtee hakemaan nurmikolta, mutta se nyt ei ole paras paikka. Ei, aggressiivinen oli Hamiltonin startti joka tapauksessa. Näin se vaan Massa pääsi tuohon Vettelin eteen. Mutta vain kolmanneksi Vettel putoaa sieltä. Monta pykälää, eli Broonit ottavat kaksoisjohdon. Ja Alonso näyttää nousevan hyvin tuossa startissa. Oi, nyt osuu. Siellä on Jarno Trulli, siellä on kolme muutakin autoa. Lewis Hamilton on, seikkailee siellä Toro keskellä. Kumpakin Toro Rosson autot. Kyllä, nyt osui pahasti ja näytti siltä, että safety caria tuodaan kyllä mielestäni kohta radalle. Paha paikka jää. Keltaiset liput on siellä ihan niitä luultavimmin kyllä, koska siellä on niin paljon hiilikuituosaa ja muuta nyt. Massa kolmanneksi, Räikkönen nousi kymmenenneksi ja Heikki yhdenneksi toista, eli hyvät startit sekä Kimiltä että Heikiltä ilman muuta. Lewis Hamilton 16. Ja turva-auto radalla. Niin kuin arvelimme, turva-auto radalla, ja se oli aika rajun näköinen osuma. Jarno Trulli on pihalla. Ja aika paljon tuli rojua, niin kuin näkyy, niin siellä on hiilikuitu palaa kyllä todella paljon radalla, ja toi on semmoinen mutka kuitenkin erittäin nopea. Siellä on Force Indian auto, Sutilin auto palaa. Toivottavasti saadaan sammutettua ennen kuin tulee lisää vahinkoa turhaan noissa. Melko nopeasti paloissa. Siellä ovat ratavirkailijat paikalla, asia hoitamassa. Hyvät virkailijat kyllä paikalla. Täällä on kokemusta näillä miehillä paljon. Nyt ollaan Lewis Hamiltonin kyydissä. Hamilton putosi 16. Trulli, Buemi, Bourdais ja Sutil törmäilivät keskenään, eli neljä autoa ulkona. Siellä on siis, kyllä, aivan oikein molemmat Toro Rosson autot, yksi Force India ja toinen Toyota, eli Jarno Trulli putoaa heti pelistä pois. Ja Trullihan lähti paikalta 7, eli startti epäonnistui todella pahasti. Taustalta ehkä kuulette, kuinka yleisö kannattaa
Fernando Alonso, kun tässä tulee startti uudestaan, se oli Bron GP:lle aivan unelma startti, ei pystynyt ja kuitenkaan siellä, massa. Ja trullihan sen aiheuttaa ajo leveeksi tuolta noin nurmikon puolelle ja kääntyi sitten vaan takaisin, tai oikeastaan auto kääntyi ihan itsestään takaisin radalle. Tässä nähdään vielä toisesta kulmasta sitä. Siellä on yksi Force Indian auto on ulkona ja osui justiin sutili pahasti sinne. Kyllä. Fisikellakin melkein. Fisikella tulee sisään, eli fisikella tulee sisälle kyllä, kyllä osui sen verran, että vahinkoa tulee kumpaakin autoa aika pahasti. Rajun näköinen tilanne. Joo, ja niin kuin näkyy, niin sutili meni leveeksi jo toisessa mutkassa. Oi, siinä se. Ja sieltä aika pahasti kiipesi kyllä Toro Rosson autot päällekkäin siihen. Ja niin kuin näkyy, ratavirkailijoille tulee kiire. Täällä on onneksi kokenut ryhmä kyllä näissä asioissa paikalla. Ja nyt siellä onkin sitten selvittämisen paikka. Joo, ei voi mitään tulla. Neljä kaveria ulkona kuitenkin heti ja fisikellakin ajaa. Varikolla jatkaa kuitenkin varikolta takaisin kisaan. Fisikellä varmaan tuli nopeeseen tarkistukseen, vaan katsottiin, ettei tullut minkäänlaista leikkausjälkeen tuohon renkaaseen. Sen verran se kuitenkin osui ja hipasi siihen, että se on hyvä tarkastaa tuossa vaiheessa. Fisikellä ei kuitenkaan siinä mitään menetä. Niin, turva-auton takana varsinkin, joka tapauksessa sinne omalle paikalleen. Meidän miehemme saavat hyvät startit. Kimi nousi kymmenenneksi ja Heikki Kovalainen siinä perässä yhdenneksi toista. Se oli hieno suoritus. Todella hyvät startit, joo. Ja se oli hienoa, että kerrankin näinpä onnistui se. Kyllä. Aina pelottavaa toi, että kun lähdetään tuolta ihan takaa, niin siellä on kuitenkin autot hakee vasemmalta ja oikealta ja nurmikon puolelta, niin kuin Hamiltoni teki. Että siellä on vaan justiin se ladun löytäminen on tosi vaikeaa, mutta kummatkin pojat teki kyllä hyvät työn tuossa. Bron GP:ltä unelma startti, mutta mennään järjestyksessä. Varikello Button. Varikellolla on vähän painavampi auto kuin Jenson Buttonilla. Tämä oli mielenkiintoinen juttu kyllä kaiken kaikkiaan. Eli Varikello Button massa, kärjen järjestys. Vettel putosi neljänneksi, ehkä vähän yllättäen siinä se paino saattoi tuntua ja massa ilman muuta tuli sieltä Kerssillä kyllä sen verran pystyy hyödyntämään, että tuli sieltä ohi. Weber piti tuon paikan, on viidentenä, Alonso nousi kuudenneksi, Nico Rosberg seitsemäntenä ja Timo Glock kahdeksantena, Heidfeld yhdeksäs, Räikkönen kymmenes, Kovalainen 11, Nakajima 12, Robert Kubica 13, Nelson Piquet putosi neljänneksi toista ja Lewis Hamilton tällä hetkellä viidentenä toista, kun Fisikella tuli siitä edestä varikolle, eli näin. Nämä hommat kääntyvät. Heikki onkin yhtäkkiä McLaren kuljettajasta sitten korkeammalla. Sehän sopii meille. Kuunnellaan massa. Okay, all seems okay. Tire pressures are pretty low, but there's nothing we can do about that. Just keep saving fuel. Keep saving fuel. I'll tell you about how the fuel saving is going. But that's the main job at the minute. Brakes, temperatures should be okay. We can warm them very easily when the safety car's coming in. Ja siinä vaan sanottiin Felipe Massalle, että ainut ongelma on se, että rengaspaineet on vähän alhaalla ja Katsuki Nakajimalle saman tien tehdään ensimmäinen huolto, siivet vaihdettiin ja uudet renkaat alle. Niin Massalle vaan, että rengaslämpöjä pitää saada pidettyä korkeammalla, mutta samaan aikaan pitää säästää bensaa, eli siellä on toi miksi nappulaa käytetty ja laitettu niin laihalle toi moottori kuin mahdollista, ajetaan isolla vaihteella, matalilla kierroksilla ja säästetään polttoainetta. Niin tässä vielä startti uudestaan. Näkee, Alonso saa todella hyvän startin tuonne keskelle. Hamilton lähtee ihan tuonne sisäreunaan ja menee nurmikolle ja menettää kaiken täysin siinä kiihdytyksessä. Tässä näin. Vetteli kyllä kiusaa kovasti massaa, mutta ei millään. Ja niin se vaan kummatkin Bronin autot, niin ne pääsee hyvin. Siinä se on. Siinä oli kuitenkin toinen. Se taisi olla Nakajiman auto. Oliko mikä Trullin ensin osui tuossa alussa vähän sen ja Trulli meni nurmikolle. Siitä ei ollut paljon muuta vaihtoehtoja. Tässä ollaan sitten massan kyydissä ja katsotaan miten Kerssiä käytetään. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen ja nyt vasta Kerssiä. Aika myöhäisessä vaiheessa joo. Ehkä siinä oli sen verran kiire massalla jo muutenkin, ettei oikein kerennyt enää vetää liipasinta tuossa vaiheessa. Siinä oli vähän katsottavaa ja miettimistä muutenkin, että mistä vaiheesta tullaan ja työnnetään väliin. Että hienosti kuitenkin sinne aggressiivisesti sisäpuolelle. Olisi mielestäni kyllä pystynyt tuon vähän paremminkin hyödyntämään silti. Joo. Ja tämä nyt oli vähän tämmöinen harmillinen tilanne ja kyllä Hamiltoni saa paljon siinä osumaan. Siellä kyllä hiilikuito palaa. Siellä voi olla renkaassa vähän palaa. Tässä nimenomaan ollaan Hamiltonin kyydissä. Se on rajun näköinen. Varmasti tuo osuma tuossa edessä. Varmasti näkyvyys hetkeksi vähän heikkenee niin kuin näkyy. Ja hirveä tuuri. Ai. Aika iso palasen. Isoja paloja jää varsinkin oikein eturengas. Siipi on aika alhaalla, että siellä voi äkkiä tulla pieniä vahinkoja tuohon siiven alareunoihin. Kyllä. Oikean eturenkaan alle jäi melko iso palanen. Ja se helposti tekee tietysti rengasrikkoja. McLarenilla varmasti tällä hetkellä tarkkaillaan aika hyvin häjykänyt tuolta monitoreista pystytään toteamaan
Ne nähdään ja jatkuvasti nähdään tuota monitoreista jokaisen renkaan paine ja siitä kyllä pystytään heti tekemään arvioita, että onko tullut vahinkoa vai ei. Sehän tietysti sopii meille, että Heikki Kovalainen käänsi tämän jäsentä välisen omaksi edukseen, mutta toki rengasrikkoa emme Lewis Hamiltonille toivo. Se olisi kovissa vauhdissa vaarallisia juttuja ja se on tietysti aina se riski kasvaa, kun hiilikuitupalojen päältä tuolla ajaa. Aika paljon siinä romua radalle jäi ja niin kuin näkyy, niin nyt mennään jo kolmatta kierrosta turva-auton perässä ja aika kauan kestää siivoaminen. Kestää joo, mutta kyllä se on niin paljon sitä pientä sälää, että se kannattaa kunnolla pistää putsatakin, koska muuten tulee helposti niitä pieniä haavoja noihin renkaisiin ja ne rupeaa sitten vuotaa ja tulee turhaa vahinkoa sen takia, että parempi varmistaa se. Kyllä toi Barrichellon lähtö oli hyvä kanssa ja Barrichello oli, sanotaan näin, että Barrichello on ollut koko viikonlopun ajan erittäin hyvässä iskussa. Kaikki harjoitukset muut Barrichello on pystynyt ajaa todella kovia aikoja ja pitkät vedot on ollut vahvoja, jopa vahvempia kuin Buttonillakin, että aika oikeutettu tilanne tällä hetkellä kyllä. Nyt jos katsotaan Kimi Räikkösen tilannetta, siellä on Kimin edellä tasan yksi kuljettaja. Sillä Niko sentään vähän painavammalla autolla, mutta Kimi kyllä kohensi osakkeitaan siinä mielessä merkittävästi. Tuo oli tärkeä Kimin kannalta tuo, ja toki myös Heikin kannalta, mutta Räikkösellä nimenomaan nyt on painoitu puolella. Heikki on kohtuullisen kevyellä autolla, mutta Räikkösellä on 673 kiloa painava auto ollut tuolla lähtöruudukossa. Se tarkoittaa sinne suurin piirtein kierrokselle 28-30 tuota ensimmäistä stoppia, ja nyt säästyy vielä bensaa kaiken lisäksi. Melko merkittävä määrä, eli tässä saattaa nyt tämänkin ansiosta tulla pieniä taktisia muutoksia kyseessä. On koko ajan taktiikka muuttuu, se on ihan varma juttu, että tässä nyt jokaisella tiimillä mietitään, että millä tavalla mennään eteenpäin. Ainut tietysti on näillä kavereilla, kenellä on kevyempi auto, niin tämähän on kaikki niille vaan positiivista. Pystytään säästämään bensaa ja mennään pienellä bensamäärällä koko ajan eteenpäin, että saadaan vaan kierroksia enemmän tuohon alle. Iso ongelma tässä on tällä hetkellä tietysti se, että ajetaan monta kierrosta turva-auton takana, niin rengaslämmöt tippuu koko ajan, rengaspaineet tippuu. Että se justi, että saadaan ne sitten taas toimimaan ja oikeille alueille, niin siinä voi mennä muutama kierros ja eri autot toimii eri tavalla. Heikki Kovalainen oli muuten tasan viimeinen auto, kun tuosta selvisi tuosta kasasta ilman vaurioita ja siinä kävi kerrankin meidän, niin kuin Jyke on sanonut, kovan onne Heikillä kävi hyvä tuuri ja en tiedä, Timppo voisi varmaan vähän selvitellä, mikä on sen Kimin Kersin tilanne, jos siellä näkyy Ferrarin tiedottaja Luka Kolajanne, joka varmasti kyllä on taitava piiloutumaankin, niin jos tästä asiasta voisi sieltä vähän tiedustella, mikä sen Kimin Kersin tilanne on. Kimihan valitteli tuossa lämmittelykierroksella, että Kersi ei oikein toimi. Joo, ja kyllä me varmaan uskon, että se tullaan näkemään vielä tässä kisan aikana, koska Kimi on nyt semmosissa asetelmissa. Tietysti auto on aika isolla polttoainemäärällä, että ohitukset on vaikeita tästä eteenpäin, mutta startti onnistui todella hyvin, ja jos vaan kisa lähtee etenemään oikealla tavalla ja taktiikat saadaan kunnolla, niin mä uskon, että me nähdään vielä semmosiakin tilanteita, missä Kimiä näytetään ohitustilanteissa ja taistelupaikoissa. Toivottavasti se Kersi siinä vaiheessa toimii. Näin toivomme ja loistava oli tuo. Se oli Kimin kannalta ihan elintärkeä tässä kilpailussa tuo startin onnistuminen, kun tällä kierroksella otetaan sitten turva-auto myöskin sisään, eli kohta alkaa kilpailu oikein toden teolla. Ja nyt on sitten se tilanne, jokaiselle kuskille on ilmoitettu, että turva-auto tulee tällä kierroksen sisään. Nyt voidaan laittaa vähän seoksia taas auki ja kiihdytellään enemmän. Lämmitetään noita renkaita, kiihdytykset, kovat jarrutukset, saadaan jarrut oikeisiin lämpötiloihin. Ja jarrojen kautta sitten vielä yritetään painaa jarrua koko ajan. Se on aina semmoinen kuluttava, kun pistät kaasua, jarrua, painat samaan aikaan. Saat lämpöä jarruihin, se heijastaa lämpöä vanteisiin ja sitä myöten renkaisiin. Että kaikki tämä joudutaan tekemään ja tällä kierroksella jokainen tekee kaiken mahdollisen siihen, että saadaan renkaan lämpötilat niin korkeaksi kuin mahdollista. Ainut on vaan, että ajetaan todella hiljaa ja se justi, että tämmöinen niinku huokuva lämpö jarruista, sen pystytään niin kuin säteilylämpö, niin pystytään aina tuottamaan tuonne renkaisiin parhaalla tavalla, että tuo nopeus ei tuo sitä oikein, koska noin hiljaa ajeta. Nyt katsotaan sitten, kuka on hereillä, ja tietysti Heikki Kovalaisella on se tilanne, että hänellä on köykäinen auto, siinä on Räikkönen paljon painavalla autolla edessä. Tässä on se tilanne tällä radalla, että on sikaani ihan justi ennen viimeistä mutkaa, tässä pääsee helposti karkuun, niin kuin näkyy tässä näin. Jokainen pääsee tosiaan rauhassa, eikä kukaan pääse oikein painostamaan. Siitä lähdetään kuitenkin uudestaan liikenteeseen, eli kierrokset 1-5 ajettiin käytännössä turva-auton perässä ja tästä lähdetään uudestaan liikenteeseen ja siellä on hyvä kamppailu meneillä heti. Fernando Alonso vääntää Mark Webberin kanssa. Ja siellä oli, Webber ei antanut periksi ja antoi takaisin samaa mitä Alonso antoi Webberille. Hieno pieni taistelu. Kyllä Webberillä 651 kiloa, Alosolla on 5 kiloa, 6 kiloa kevyempi auto, eli siinä mielessä tuo taistelu tulee varmasti muutaman kerroksen ainakin jatkumaan, ja
Ja tossa oli se tilanne, että aihan alas olla kerssiä tässä kisassa, että sen takia Wemperi pääsi sen hyödyntämään hyvällä ajorytmillä ja kovalla yrittämisellä takaisin sitten, että ei antanut periksi, ties tilanteen. Kyllä, Mark Webberhän vähän ironisen sävyyn kertoi tuossa Bahrainin varikolla, että heillä, hänen mielestä menee oikein mainiasti, kun otetaan huomioon, että ei ole tupladiffuusaria, ei ole kerssiä eikä ole säädettävää etusiipeä, mutta voittoja on. Ja hyvin Niko tulee kyllä, ja tässä näkyy tämä tilanne. Alonso saa todella hyvän imun tuosta viimeisestä mutkasta, ottaa tänne näin hienosti sisälle. Aika leveänä, vähän nurkolla. Käydään jo nuran puolella vähän se, mutta kyllä Wemperi vaan hienosti tulee tuo jarrutuksessa ja ottaa takaisin oman paikkansa. Ehkä se juuri sen takia, kun vähän... Se oli rohkein hieno veto. Wemperi on hyvä siskussa. Vähän lipesi Alonso nurmikon no. puolelle, ehkä antoi siinä juuri sen verran tasoitus. On, ja Wemperi on nyt paljon paremmassa fyysisessä kunnossa muutenkin, että se jalka on vaivannut koko alkukauden ja ihan selkeästi nyt mies on saanut vielä vähän lisää vauhtia, kun jalka paranee tässä koko ajan. Tässä näkyy Räikkönen heti ensimmäisellä kierroksella sieltä kymmeneneltä, sieltä jäädään 8,5 sekuntia, ei auta mikään, nyt siinä olisi Kimin edessä. No siellä on kova taistelu, Nelson Piquetillä ja Lewis Hamiltonilla. Ei se ihan hirveän kovalta taistelulta sitten loppujen lopuksi näyttänyt, se oli aika helpon näköinen ohitus loppupeleissä. Kyllä se, mutta näitä on vähän nähty nyt vielä näitä oikein niin kuin tämmöisiä todellisia ohituksia. Ja nyt siinä ovat sitten itse asiassa McLarenit peräkkäin, eli kovalainen Hamilton. Ja tässä on Heikki Kovalainen, voi voi. Onpas yllättävä juttu. Miten se on mahdollista, että yhdelle miehelle sattuu ja tapahtuu? Aina se tarvitsee näköjään McLaren yhden huonoon, niin sen suomalaisen talliin. Tässä Hamilton ja Piquet. Nyt olisi tärkeää tietää, mikä siellä Heikillä mättää. Siinä oli aika monen tilanne. Me ei nähty tuossa aikaisemmin, että Heikki jo tuossa vaiheessa suoraan menetti vauhtinsa täysin. Siinä oli Hamilton olla hyvä imu päällä ja jos olisi väärälle puolelle lähtenyt, siinä olisi voinut tulla vähän yllätystä. Että onneksi kaikki näki tuon tilanteen ja näki, että Heikki ajaa noin hiljaa. Se on harmi taas. Kova onne Heikki. Kova onne Heikki jatkaa. Kova onne taistelua. Kyllä se siltä sektoriaikojen perusteella näyttää, että Heikin kilpailu taitaa jäädä tähän valitettavasti. Heikki ei ole kakkosektoria edes läpi tullut vielä. Surkea juttu, ei voi mitään. Ja kärjessä tilanne on aika vakiintunut tällä hetkellä. Barrichello vetää ryhmää ja ajaa kisan nopeamman, kuunnellaan radioon. Rubens, now I'm going to leave you for 5 or 6 laps. You just have to get the hammer down. 5-6 kierrosta pitäisi vetää lämätiskissä suomeksi sanottuna, eli hyvää työtä on Rubens Barrichello toistaiseksi tehnyt. On painavammalla autolla kuin Jenson Button ja näin ollen voittotaistelussa hyvinkin mukana. Ja valitettavasti, hyvät ystävät, Heikki Kovalainen on nyt vasta tullut keskisektorin läpi ja Heikin kilpailu on pilalla. Se on ihan selvä asia. Heikki ilmeisestikin tai aivan selkeästikin jonkin teknisen vian vuoksi joutuu nyt sitten, jos pystyy edes varikolle sieltä tulemaan. Me seuraamme silmäkovana, mitä tapahtuu. Tietysti meidän selostamamme on tässä suoraan McLaren ja Ferrari varikkopiltuuta vastapäätä. Ei mahda mitään, Heikin epäonni jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Sieltä tulee Heikki varikolle tällä hetkellä. Ajaa tuohon pilttuun eteen. Ei ajaa suoraan siihen, näytetään, että ei muuta kuin autotalliin ja hommat seis. Heikki Kovalainen keskeyttää tämän kilpailun, ellei sitten päätetä lähteä useampi kierros sieltä perästä. Mutta tässä näette ihan omin silmin, mikä on tilanne. Moottori seis ja Heikin kilpailu päättyy tähän. Mitä tähän enää oikeastaan voi sanoa? Ei ole paljon kerrottavaa. Ei, tähän ei voi enää sanoa yhtään mitään. Ei ole paljon kerrottavaa Heikin alkukaudesta. Se on 5 kilpailussa Heikin 3. keskeytys. 1 hyvä kilpailu siellä välissä on. Silloin tuli pisteitä ja nyt ei tule pisteitä eikä tule taas kuin 8 kierrosta. Eli kyllä on ollut huono Heikin alkukausi ja tällä kertaa aivan täysin vailla omaa syytä. Ja siellä on Kimi kovalla vauhdilla päällä ja hyvä tempo päällä tällä hetkellä. Ajaa Heidfeldia takaa 9. paikalla. Kimi on 0,5 sekuntia Heidfeldin takana ja oikeastaan ajaa nopeampaa kierrosaikaa ja sektoriaikaa koko ajan. Että se vaan justi, että Kimi pitäisi päästä jossain vaiheessa ohi. Heikin hommat on tehty ja seuraava etappi Monaco, ei voi mitään. Varmasti saamme Heikin mietteet hetken kuluttua tähän lähetykseen. Ja Heikin kanssa keskustelimme tuossa ennen tätä kilpailua ja Heikki kertoi paljonkin siitä, millä tavalla tuo auto käyttäytyy ja aika yksityiskohtaisesti kuvaili sitä, millä tavalla jarrutukseen pitää tulla aika lailla renkaat kohti suorassa ajolinjaa nähden ja jarruttaa ja sitten vasta kääntää. Muuten menee renkaat lukkoon ja tulee flat spotti. Ja se ei ole ollenkaan sellainen tyyli, millä Heikki tykkäisi ajaa. Se oli vaihdelaatikko, joka hajosi Heikiltä. Se on
siitä sitten. Joo, Heikillä on justiinsa ajotyylin kanssa ollut ongelmia ton auton kanssa, että Heikki tykkäisi jarruttaa vähän aikaisemmin, mutta pehmeämpää, pidempää jarrutusta ja jarruttaa mutkaan saakka sisään. Eli kääntää rattia samaan aikaan ja jarruttaa vielä sinne mutkaan sisään, mutta tällä autolla ainoastaan pystyy jarruttamaan lyhkäisiä teräviä jarrutuksia, ne pitää tehdä aivan suorassa linjassa, mikä ei sovi tuohon Heikin ajotyyliin. Ja se on kyllä, se on semmoinen juttu, että sä et pysty ajotyyliä muuttamaan sillä lailla, modifioimaan hirveästi sitä, että sun pitäisi niinku ajaa hirveästi testejä ja muuta, mikä ei ole tänä päivänä mahdollista, niin se vaan kostautuu pahasti Heikille. Niin, joka kilpakuljettajana tiedät varsin hyvin tuon, että se on vaikea paikka ainakin lähteä noin radikaalisti muuttamaan. Eli tuossa on ilman muuta yksiselittävä tekijä Heikin vauhdille, jos auto on kerta kaikkiaan sellainen, että se on täysin päinvastaisen. Tai täysin päinvastainen kuin oma ajotyyli olisi. No kyllä se on kuka vaan on kilpaa ajanut. Että jos ei se auto sovi käteen, niin sen kanssa on todella vaikeuksia. Ja kyllä se vaan Formula 1 kaikki kärjistyy. Että se on ihan selkeä juttu, että jos se auto on hyvä ja tunnu kuskilta niin kuin hyvältä, niin siinä on ongelmia paljon. Come on, Ruben, you can go quicker than this. Ja Bastonille vaan huudettiin, että lisää vauhtia, sä pystyt menemään kovempaa kuin tää rytmi tällä hetkellä on. Kimi ahdistaa Heidfeldia. Kimi ahdistaa hyvin Heidfeldia. Siinä on Kimin perässä sitten Kubica ja Hamiltoni hyvin pienellä erolla. Jokainen on ihan puolen sekunnin päässä tossa. Ja pienellä erolla, että nyt se on siitä kiinni vaan, että kenellä alkaa rengas toimimaan, kenellä rengas toimii oikealla tavalla. Ja kun bensamäärä pienenee, siinä ne erot sitten loppujen lopuksi tulee. Ja kyllä ne vaan Brownie-autot tällä hetkellä menee vähän omia menojaan. Se on justiin se pelko, mitä Christian Horneri sanoi tuossa aikaisemmassa vaiheessa. Riippuu paljon massan taktiikasta ja kuinka hyvin startti onnistuu. Pääsi justiin Vetteli eteen ja Vetteli ei pysty vastaamaan tällä hetkellä tuohon kärjen vauhtiin. On massan takana sekunnin päässä, ei pääse tarpeeksi lähelle siihen. Kummatkin Brownit menee karkuun. Massa on jo 2,9 sekuntia Buttonin takana ja 3,9 sekuntia ihan pari kellon takana, että aika suureksi on venähtänyt noin. Brownit menee ihan ajaa omaa GP:tä. Rubens, pari kello tällä hetkellä siis kärjessä, ja jos pari kello tämän kilpailun voittaisi, se katkaisisi melko pitkän putken. En tiedä, muistaako J. Järvilehto, koska Rubens pari kello on edellisen kerran kilpailu voittanut, mutta pitkä aika siitä on. Voin kertoa, että 2004 Kiinassa sen verran, joka pyörittelee täällä ulkomuistista olisi tullut. Hyvä Oskari, että sulla on tuota tietoa. Kyllä. 78 kilpailua, sen verran tästä täytyy itsekin luulla tuota muistiinpanoista. Sen verran pitkä on putki. Silloin tämä mies oli hänen tallikaverinsa, eli Mihail Schumacher, joka siellä muurilla jälleen varsin aktiivisesti kuiskuttelee omia juttujaan. Rubens Barrichello siis kärjessä, Jenson Button sekunnin päässä. Felipe Massa on kärjestä 3,9 sekuntia. Sebastian Vettel 4,9 sekuntia kärjestä. Ja Mark Webberin 5,8, Kimi Räikkönen 10, 14,9 sekuntia. Heikki Kovalainen keskeytti siis vaihdelaatikko-ongelmaa. Ja vähän tuntuu kummalliselta, kun Heikillä oli vaihdelaatikon kanssa jo perjantai-harjoituksissa ongelmia. Silloin se saatiin kasattua, silloin oli jokin sensori vain hajannut ja se vaihdettiin. Vaihdelaatikkoa ei tarvinnut vaihtaa ja nyt se samainen vaihdelaatikko sitten sanoi ilmeisesti sopimuksen lopullisesti irti. Eli Heikin kilpailu päättyi 8 kertaa jälkeen. Heikki tässä. Se oli... Aha. Otetaan yksi englanninkielinen väli. Sovitaan niin. Toki täytyy tietty marssijärjestys siellä varikolla säilyttää. Näin se yleensä menee. Onhan Heikille kisaakin varten vaihdettiin jo sieltä tiettyjä. Kyllä. O-ringejä tai tiivisteitä tuolla vaihelaatikosta, kun on siellä koko ajan tehty pientä huoltoa siihen ja siellä on ollut, No nyt on se Heikki. Nyt kyllä. Se oli semmoinen päivä tänään. Joo, ei oo. Ei oikein näytä onnistuvaa, että silloin kun itellä onnistuu, niin tuota sit tulee jotain autoa, että onhan tää vähän vaikeeta, mutta ei tässä auta murehtia eikä tätä auta niinku surkutella, ei se sillä parane, että vaihelaatikko hajoo, niin se hajoo ja täytyy vaan katsoa, mikä sieltä petti ja sanoo Vincelle, että ne pistää sen uudestaan kuntoon. Ja ei näille mitään voi, että vaan pitää olla niinku vahvana itse, että ei se fokus häviä ja se suunta häviä. Että vaikka näitä takaiskuja tulee ja epäonnistumisia tulee, niin tästä pitää vaan se virta löytää. Ja Monakossa taas täydellä höyryllä eteenpäin. Mites muuten luonnehtisit tuota kisan alkua, vaikka se vähän lyhyeksi jäikin? Se oli hyvä. Mulla oli hyvä siinä Kimin peisissä. Kimi aukas uraa, niin mä tulin nappi pohjassa vaan Kimin perässä ja siellä hiilikuitu lensi ja me päästiin sopivasti sieltä luikkiin välistä ja sit siitä kolmosmutkasta pääsi ulkokautta parista autosta ohi. Et se oli hyvä, että siinä oli ihan kunnon kilpailun meininkiä ja sit niin mulla hävisi vitosvaihe tuossa turva-auton perässä, että mä kotiin sitten nelosenpä hypätään aina kutoselle ja se vähän aikaa toimi, mutta
just kun mä olin niinku suunnittelemassa, että mä hyökkään Kimin kimppuun, niin tuota, siellä oli Kimillä vähän vissiin porukkaa eessä tukkona, niin tuota, sit hävisi 5, 6 ja 7, että tuota, se jää siihen, mutta ensi kerralla. Jatketaan pari viikon päästä. Näin teemme. Siinä kuulemme huippu-urheilijan asenteen, ei siinä kauaa jäädä murehtimaan. Tämä on ehdoton edellytys. Pitkää mieltä se kyllä kysyy tällä kaudella. Paljon, paljon kärsivällisyyttä vaaditaan Heikki Kovalaiselta, jos kohta vaaditaan Kimi Räikköseltäkin, mutta erityisesti Heikin alkukausi on ollut sellainen, että siinä heikompi olisi jo vähän alahuuliväpiste poistunut paikalla. Ja sitten toinen on toi, että tietysti Heikki sai hyvän tatsien tuohon starttiin ja sai hyvän startin ja onnistui hyvin siinä, mutta se vaan, että kun sitä ei kukaan muista, ainoastaan muistetaan ne tulokset kisoista, että toivotaan, että Heikki nyt pikkuhiljaa saisi vaan kisat taittuu loppuun saakka ja hyviä tuloksia, että ne olisi kaikkein tärkeimpiä tähän tulevaisuuden kannalta. Siinä Kimi käy todella kovaa taistelua tällä hetkellä Nick Heidfeldin kanssa sijasta 9 ja 10, ja Kimi on ollut aika lähellä. Tuossa oli hyvä timut jo tänne pääsuoralle, mutta se ei vaan riittänyt, ja nyt jos olisi se kerssi käyttö oikein tuossa oikeassa paikassa, niin katsotaan, siinä se saadaan tuo grafiikka. Mutta ei yhtään käytetä ainakaan kerssiä vielä tässä, ja kyllähän se tuossa suoralla olisi ollut, jos se olisi toiminut. Niinpä. Katsotaan, jos se lähtisi, koska äsken oli edellisen kierroksen semmoinen paikka, että se kerssi olisi varmasti auttanut. Näyttää siltä, että Räikkösen kerssissä on jokin vika, niin kuin Kimi kertoi lämmittelykierroksella, eli se pysyy tuo patterin näköinen tai paristomuotoinen kuva tuossa ruudussa, ainakin tämän grafiikan perusteella tuo kersin akku on täynnä, eli Räikkönen on luultavasti ottanut tuon kersin vaan sitten kokonaan pois päältä, jos siinä on vika, ja ajaa nyt sitten ilman tuota kersiä, eli se on kiva olla 30 kiloa tuommoista kersipainoa, kun sitä ei pysty hyödyntämään missä. Eiköhän se Charstini voisi vähitellen heittää roskiin. Kyllä alan olla vähitellen sitä mieltä. Tästä ei ole, Räikkösille on ehkä ollut 2 kertaa siitä tällä kaudella hyötyä, mutta haittaa on ollut huomattavasti. No iso ongelma on se, että se on maksanut se kehitystyö aivan uskomattoman määrän rahaa. Siinä puhutaan 10 miljoonista euroista per tiimi, ja nyt sitten ensi kaudeksi on puhuttu jopa sitä, että ehkä siitä luovuttaisiin täysin, mutta sitten on taas toista puhetta, mikä väittäisi semmoista, että käytettäisiin yhtä kerssiä jokaisella tiimillä, eli vakiinnutettaisiin se koko juttu. Mutta mä en usko, että jokainen tiimi siihen suostuu taas, kun se ei niiden oma tekemään ja autonvalmistajille se ei välttämättä ihan käy. Ja onko siitä nyt loppujen lopuksi mitään hyötyä? Ei ainakaan vielä toistaiseksi olla nähty kuin muutama hieno ohitus tässä 5 kisa-aikana. Ja kyllä ne niin vähin on kuitenkin jäänyt. Ja nyt on Kimi hyvä simus, mutta Heidfeld peittää koko ajan tuonne sisälle. Yhden siirron saa suoraan aikana tehdä, ja tiukkaa on. Kyllä Kimi koko ajan painostaa todella paljon. Aggressiivisesti hakee. Kohta Kimillä paikka on tuossa. Kyllä Kimi jostain vaiheesta löytää semmoisen kivan pienen reijän, ja se ei tarvitse vähän aikaa tuossa painostaa kunnolla. Siinä on vaan nyt semmoinen tilanne, että siinä on vanhat tiimikaverit Sauberia, jolta yhdessä, ja ei nyt missään hirveän hyvissä väleissä ikinä ollut. Että kyllä mä uskon, että Heidfeld siinä yrittää oman osansa kyllä antaa ja vaikeuttaa tuota Kimin ohittamista niin paljon kuin mahdollista. Ohi pitäisi päästä. Heidfeld on yhden kierroksen pidemmällä vedolla noin suurin piirtein. 3 kiloa painavampi auto on Nick Heidfeldilla kuin mitä on Kimi Räikkösellä. Ja nyt toivotaan, että Kimi pystyy tuon Heidfeldin tuosta poimimaan, koska kärki karkaa piinallisen kauas. 22,6 sekuntia on Räikkösen ero ruumisparikelloon. Broonit menevät menojaan. Parikello Batton 1,5 sekunnin erolla toisistaan. Felipe Massa on jäänyt sitten jo 3,9 sekunnin päähän Battonista, eli kärjestä itse asiassa 6,2 sekuntia, kun juuri tulee uusi kierros täyteen. Eli ero vain venähtää Massallakin Battoni, niin se on nyt 4,6 sekuntia. Ja Vettel on nyt siinä Massan kannassa aika hyvin. Eli saa nähdä, lähteekö Sebastian Vettel sitten haastamaan Felipe Massaa, joka on painavammalla autolla, tosin vain 4 kilon verran, eli yhden kierroksen verran suunnilleen. Se ei kyllä merkkaa yhtään mitään tuo 4 kiloa enää tässä vaiheessa kisaa, että se on enemmänkin siitä, että kenellä toimii kaikkein parhaimmalla tavalla rengas. Ja toisekseen Massalla on kuitenkin kerssi, mikä toimii. Sitä ei ole Sebastian Vettelillä, että kyllä ne ohitusyritykset on todella vaikeita tuommoista kersautoa vastaan. Ja tässä näkyy Ferrarin vaatimattoman kokoinen insinööriosasto, joka tutkii dataa, telemetriaa ja tarkkailee. Se on tänä viikonloppuna vielä isompi, mitä on McLarenilla. Että mulla oli oikein mukava kunnia tuossa äsken tauon välissä käydä tuolla McLarenin pilttussa katsomassa autoja mun poikani Juhon kanssa, joka aikaa kertaa katsomassa ykköskisoja kanssa. Ja oli tosi innoissaan, kun pääsi näkemään Heikin ja Luisin autot aivan vierestä ja kokeilemaan vähän rattia ja katsoa ohjaamoa ja muuta. Ja on ne autot hienon näköisiä. Täytyy sanoa, että kaikki mitä tässä kuvissa nähdään ja autot menee radalla, niin ne näyttää hyviltä, mutta sitten kun katsoo niitä läheltä, niin ne on niin hienosti tehtyjä, teknisiä ja
Älyttömän hienoja. Ja se mitä puhuttiin ennen kauden alkua, että rumia ovat vuoden 2009 Formula 1 autot. Sanoin kyllä jo silloin, että odottakaa muutama kuukausi, kysytään siinä Monacon kisan keppellä uudestaan. Ainakin allekirjoittaneen silmä on jo täysin tottunut, ei näytä enää ollenkaan hassulta. Ei kukaan muista enää. Ainut vertailu siihen on GP2 tänä päivänä. Ne on aika samanlaisissa säännöissä, mitä viime vuoden Formula 1 autot siipien muodossa ja koossa ja niin poispäin. Että kyllä tämä uusi designi toimii hyvin. Kyllä se on vaan niinku ihan livenä, kun katsot tämmöistä ykkösautoa ihan vierestä, niin takasiipi on todella pieni. Se näyttää tässä kuvassa pieneltä, mutta todellisuudessa on vielä pienemmän kokoinen. Nyt lähtee Räikkönen metsästämään uudestaan. Kimi on vaan niin uskomattoman läällä koko ajan, että toi syö paljon rengasta. Niin kuin näkyy tämmöisissä pitkissä mutkissa, niin häviää paljon justi se, että kun tulee likaiselle ilmalle ja ei pääse tarpeeksi lähelle. Koko ajan joudut kääntämään enemmän eturengasta kuin normaalisti tarvitsisi, kun on puhdas ilmatos edessä. Aerodynamiikka kärsii ja rengas kuluu enemmän. Et kyllä nuo hyökkäysmahdollisuudet vaan, niin silloin kun tehdään se hyökkäys, ehkä Kimi tekee nyt sillä lailla, että se ottaa vähän taas eroa tohon, saa renkaat taas palautettua semmoiseen normaalikuntoon ja sitten tekee uuden hyökkäyksen. Niin se pitää sana tavallisesti tehdä, ettei koko aikaa tietysti kannata roikkua tuossa ihan kannassa, koska se kuluttaa rengasta paljon enemmän kuin tuommoinen normaali ajaminen. Ja niin kuin nähtiin äsken, näyttää ja vaikuttaa tosiaan siltä, että Räikkösen kers ei toimi. Ja nyt siitä olisi kieltämättä ollut todella hyötyä Heidfeldia vastaan. Olisi ollut iskun paikka monta kertaa jo, mutta kaikesta mitä kuvissa näemme, siitä päätellen Kimin kers ei toimi. On, ja mä luulen, että nyt ollaan pikkuhiljaa ruvetaan olemaan niissä asetelmissa, että ensimmäiset autot tulee varikkopysähdyksiin. 17 kierrosta on ajettu. Ja sieltä tulee itse asiassa Timo Glocki. 17 kierrosta. Ja seurataanpa tuo pysähdyksen kesto. Pehmeämpi rengas sinne ainakin laitetaan uudestaan alle. Eli kaksi ensimmäistä vetoa pehmeällä renkalla. Muistetaan se, että luultavasti kolmen stopin miehiä on Timo Glockkin tänään. 8,8 sekuntia kesti tuo pysähdys, kun kello, sitten ollaan myöskin Brownilla valmiina. Ja se oli vielä lyhkäisempi se stoppi. Se oli kello pysähtyi vähän liian myöhään. Kyllä. Kyllä. Ja siellä varmasti Brownia odotellaan nyt heti seuraavaksi. Se pitäisi olla Jenson Button näistä miehistä, joka ensin sisälle tulee. Button, joka ajoi juuri kuin varmemmaksi vakuudeksi kisan nopeamman kerroksen ja vähän viittasi myöskin siihen, että... No Buttonilla on semmoinen paikka, että ei pääse kuitenkaan tuosta ohittamaan varikelloa, että kyllä niin kuin taktisesti olisi ihan oikea tapa tulla nyt sisään ja tehdä pysähdys ja näin tekee Buttoni. Jenson Button kilpailun kakkospaikalta sisään ja nyt seurataan sitten tuo Brownin stoppiin. Brown, joka on taktisesti ollut virheettömin talli. Sieltä tulee myöskin sitten Fernando Alonso samalla kierroksella sisään. Ja sitten on Kimillä vaikeuksia. Eihän tämä enää voi olla todellista. Aivan käsittämätöntä. Aivan uskomatonta, kun Jenson Button lähtee sieltä liikkeelle. 9,3 sekuntia kestää Buttonin pysähdys ja se on noin 29 kierrosta lisää. Voi hyvää päivää, mitä toimintaa. Ei, se on siinä Kimin peli. Näin. Johan se mukavalta näytti 18 kierroksen ajan. Tämä on todella masentavaa seurattavaa. Se eilinen päivä oli katastrofi, niin se eilinen päivä panna ainakin puoliksi kuskien piikkiin. Nyt ei kyllä voida kuskien piikkiin laittaa mitään. Ja kyllähän tämä aika vahvaa toimintaa jälleen ja näyttäisi olevan. Kone kävi koko ajan tuohon loppuun saakka, että siellä on joku hydrauliikka tai vaihelaatikko-ongelma myös Kimillä. Ja tässä nähdään nyt. Kimi kiihdyttää. Vitonen tässä. Ja pum. Vaihtaa alaspäin vielä. Ja varikello tulee myöskin samalla varikolle. Kerrottakoon se kuvan ulkopuolelta ja samalla sitten saadaan myöskin Rubens kuvin. Kierros 19 ja Buttonille annettiin kuitenkin polttoainetta aika pitkään. Pitkä veto, 29 kierrosta keskistintti tarkoittaa kahden pysähdyksen taktiikalla. Ja nyt oli varikellolla lyhyt, 6,7. Näyttää olevan vähän erilaiset taktiikat kyllä pojilla tuossa tässä, mutta varikello kerkee aika selkeästi Buttonin eteen vielä tässä vaiheessa. Tietysti varikello tämä seuraava veto tulee olemaan paljon lyhkäisempi. Kimi Räikköselle neljäs keskeytys Barcelonassa viimeisestä kahdeksasta startissaan täällä, eli epäonnen radaksi alkaa muodostua viimevuotisesta voitosta huolimatta. Kyllä on käsittämättömän surkea suomalaispäivä jälleen.
tämä, eli kun on huonoa ollut, niin näyttäisi huonommaksi vaan menevän 18 kierrosta suunnilleen. Tämän arvion mukaan Rubens Barrin kello tällä polttoainemäärällä menee, eli on selkeästi kolmen stopin miehiä tänään. Vähän masentaa, ei voi mitään, on aika vaikea innostua tällä hetkellä tuosta Brownien välisestä voittotaistelusta. Joo, siellä on Ferrarilla valmistaudutaan nyt Felipe Massan. Felipe Massa varikkopysädykseen, joo. Ne päivät, kun Ferrarilla on valmistauduttu Rubens Barrichellon varikkopysädykseen, se on taukaisia aikoja. Vähän sekaisin. Nyt tulee sitten kova ryhmä sisään. Felipe Massa tulee, Vetteli sieltä tulee Sebastian Vettel sisään. Ja nyt nähdään, mikä on taktikointi näiden autojen välillä. Kumpi ottaa keulapiike? Mä uskon, että siellä varmasti Vettelin taktiikkaa vähän lyhennetään ja pysädystä yritetään lyhentää. 8,6. Oli Massalla ja paljon on Vetteli. Ei riitä saman verran, ei riitä Massalle. Vähän siinä mielestäni molemmilla myöskin kello kävi pitkäksi, mutta suunnilleen saman verran. Eli se tarkoittaa sitä noilla sekuntimäärillä, että siinä on vielä hivenen pelivaraa. Ja tässä kahden pysähdyksen taktiikalla kyllä sielläkin mennään. Näin, Felipe Massa palaa radalle neljänneksi ja Sebastian Vettel siihen kantaa viidenneksi. Ja tämä on tilanne tällä hetkellä, kun Rubens Barrin kello palaa kilpailun kärkipaikalle. Jos nyt oikein tuolta taulukkoa luen, niin Nico Rosberg on tällä hetkellä kisassa toisena. Nikolla toki on tuo stoppi tekemättä. Joo, mutta Nikolla on paljon polttoainetta. Nikon kierroksia voidaan vielä tässä odottaa. Mä uskon, että Nico pystyy vielä ajamaan semmoinen 5-7 kierrosta lisää ennen kuin tarvitsee tulla sisälle. Ja Nico on hyvässä vauhdissa. Siinä on nyt Vettelillä semmoinen paikka, että jos vaan Vetteli tällä hetkellä, mä uskon, että toivoisin, että voi oispa kerssi. Nimenomaan, mutta kun siinä edellä olevassa autossa on ja jos se toimii, niin se on kova ase kyllä nyt, mutta ihan selkeästi Vettelillä nyt ollaan ensimmäisellä kierroksella nopeampi ja pystyy paremmin painamaan ja saamaan tuon auton toimimaan. Tietysti se tuossa tasoittuu muutaman kierroksen sisällä ja Massakin löytää paremman ajorytmin. Oli justi samalla kierroksella sisään ja siinä olisi pientä taktikointia ehkä pitänyt pelata eri lailla. Vettelin olisi pitänyt päästä kyllä Felipe Massan edelle, jos olisi mennyt tässä niin kuin edetä kisassa paremmin. Erot kasvaa aika isoiksi. Niin ne tekee ja täällä Barcelonassa ne aika usein kasvavat isoiksi. Nelson Piqué on käynyt myös tekemässä varikkopysähdyksensä. Ja tässä ollaan sitten Sebastian Vettelin kyydissä, siinä on hänellä tähtäimessä Felipe Massa. Joo, suomalaistaan tää nyt meni taas vähän niinku penkin alle tää koko touhu. Että ei muuta kuin oikein hyvää äitienpäivää. Sitä oikein muuta voi sanoa. Kammottava tulos jälleen kerran. Ensin Heikki Kovalaisen vaihdelaatikko ja sen jälkeen Kimi Räikkönen radan sivuun. Ainoastaan 11 kierrosta myöhemmin, joten aikainen on kotimatka molemmilla herroilla tänään. Siellä Kimi on jo median paineessa jakamassa lausuntoja. Vähän viittaisi siihen, että kohta saamme myöskin tähän lähetykseen Kimin kommentteja. Näin ainakin toivomme. 44 kierrosta matkaa maaliin, 22 ajettu. Eli tässä nämä taktiset erot pikkuhiljaa alkavat tulla esiin. Siellä selkeästi Barrichellolla ja Buttonilla keskenään poikkeava taktiikka. Saa nähdä. Ainakin Rubens Barrichello on selkeästi nyt kolmen stopin miehiä, eli tuossa oli vähän sellaista kahdenlaista ilmaa kolmen ja kahden stopin välillä, mutta katsotaan. Just confirm to me you know the situation. Jensen has switched to plan B or plan A, and you have to make this work. Siinä sanottiin. Joo, plan A ja A ja B suunnitelma, ja Jensen on vaihtanut nyt sitten kolmen pysädyksen taktiikasta kahden pysädyksen. Näin juuri, ja Barrichello sitten on kolmen stopin miehiä, kyllä. Tässä on kiva nähdä, mikä se ero tulee loppujen lopuksi olemaan. Mä uskon, että toi Buttonin taktiikka tulee olemaan aika hyvä loppujen lopuksi. Kolme on aika aggressiivinen, siinä joutuu Barrichello painamaan todella lujaa. Tietysti toi, että on lyhkäisemmät stintit ja pehmeät renkaat ja vähän kevyempi auto, niin siinä pystyy aika hyvin lyömään noita kierrosaikoja. Nyt se on vaan Barrichellosta kiinni, että pystyy toteuttamaan.
Mitä Kimi tapahtuu? Ei oikein tiedä vielä, että auto kävi, mutta ei mitään tapahtunut, että jotain kaasu kaasun kontrollissa, että ei vaan toiminut kaasu enää. Sulla oli Kersissäkin jotain vikaa aluksi? Ei siinä mitään vikaa ollut, että mä en saanut sitä aluksi vaan siinä harjoituslähdössä toimii, mutta eniten oli lähdösvikaa, kun en nähnyt valoja, kun on semmosia kolia noi takapuskurit nykyään, tai takasiivet, niin ei näkynyt yhtään valoja eikä tiennyt yhtään, koska ne on punaiset ja koska vaihtuu vihreät, niin täytyy liikkua silloin, kun muutkin lähti, niin hävisi aika paljon. Sulla oli siinä kuitenkin ihan hyvä matsi Heidfeldin kanssa käynnissä. No oli, mutta ei oikein päässyt ohi, että oli aina rajoittaja suoralla, että jos saa aina sen vieri. Jes, kiitti. Näin Kimi Räikkönen, mystinen keskeytys, ei siis tietoa vielä siitä, mikä oli tuo syy, mutta aika erikoinen juttu, että ei näe valojen vaihtumista noiden takasiipien takia, se on aika raju juttu. Joo, mutta siitä on puhuttu vuosien varrella monta kertaa, että takana olevat kuskit, niin ne ei näe niitä valoja, koska siinä on niin monta siipeä edessä. Ja se on ollut semmoinen iso ongelma, siitä on monta kertaa puhuttu, että pitäisi laittaa välivalot tuohon keskelle lähtöä ja tuohonkin oikeastaan jonnekin sivulle, että keskikohdalle suunnilleen gridiä ja sieltä näkisi niin kuin noin takakaverit sitten, että milloin valot vaihtuu. Ja kyllä ei luulisi näillä budjeteilla olevan kummonen juttu. Ei, ja tietysti nyt ongelma on se, että siipi on kapeampi, mutta se on paljon korkeampi ja se estää sitä näkyvyyttä justiin paljon enemmän. Lewis Hamilton 7. Tällä hetkellä Hamiltonilla stoppi tekemättä, kuten hänen edellään olevalla Nick Heidfeldilla myöskin. Nico Rosberg 2. sama juttu, eli stoppi vielä tekemättä. Kaikki muut kilpailussa mukana olevat kuljettajat ovat jo ensimmäisen parikkopysähdyksensä tehneet. Tuossa Kimin haastattelun aikana Robert Kubica teki omansa kierroksella 23 siis. Eli Nico Rosbergilla, Nick Heidfeldilla ja Lewis Hamiltonilla parikkopysähdykset vielä tekemättä. Se on aika mielenkiintoista nyt nähdä, että miten nämä taktiikat tulee loppujen lopuksi toimimaan. Tässä vaiheessa vielä niin ollaan aika auki, että kenellä se toimii kaikkein parhaiten. Se nyt on tietysti varma, että kummatkin Proonit menee kärjessä. Kummalla Proonin autoista on se parempi taktiikka, sitä kannattaa tietysti seurata. Ja tällä hetkellä Barrichello on viimeisten 3 kerroksen aikana ottanut tietysti kevyemmällä autolla niin 0,9 sekuntia pitäisi kierros. Pitäisi ottaakin sen verran per kierros. Siinä pitäisi olla tuollainen 8 kierroksen ero mielestäni. Siinä on 10 kierrosta tällä hetkellä, on polttoaineiden eroja. 10 kierrosta tarkoittaa, että kuitenkin varikkopysähdykseen menee noin 20 rapiat sekuntia kaiken kaikkiaan. 0,90. Kyllä saa varikello mennä lujaa. Ja tällä tahdilla, jos näin kovaa menee, niin 22 sekuntia suunnilleen ehtii ottaa ennen kuin tuo varikkopysähdys tulee eteen, kun Nico Rosberg tulee sisään. 22 sekuntia, se on aivan siinä ja siinä, ei riippu varikkopysähdyksen kestosta paljon. Nico tulee tekemään ensimmäisen stoppinsa. Tänään se oli kierros 25. Pehmeämmät renkaat alle, näin ollen on selvää, että Nico tulee totta kai vielä kertaalleen ainakin sisään, mutta Nico saattaa olla niitä 12 miehiä toki tänään. Kyllä, ja se tarkoittaa ihan selkeästi myös sitä, että kyllä siellä jokainen tiimi tietää ton tilanteen, kuinka paljon toi kovempi rengas on vaikeampi saada toimimaan, ja sillä yritetään ajaa mahdollisimman vähän sitä kisan lopussa. Kyllä vähän nyt. Okay, Lewis, if you can keep up with the BMWs, we can overtake them in the stop. A points finish is predicted, but you need to keep up. Consider yellow G3, consider yellow Golf 3. Siinä Hamiltonille vaan kerrottiin, että nyt on semmoinen tilanne, että pisteille pystytään ajamaan. Mutta ainut juttu on siinä se, että pitää vaan pysyä BMW-autojen perässä tuossa ja pitää semmoinen hyvä vauhti päällä, että silloin pystytään varikkopysähdyksissä taktikoimaan tuo ohitus. Pisteille. Se on tavoite tietysti tänään. Se on ihan hyvä suoritus kieltämättä, vähintäänkin torjuntavoitoksi voitaisiin McLaren Mercedesin puolelta kutsua tuota, jos Lewis Hamilton pisteelle tänään ajaa, vaikkakin toinen auto on jo pilttuussa ja matkalla kohti Monakoa. No se on näin, että kyllä se McLarenille se voitto on jo siinä, että saadaan muutama piste tästä kisasta. Mitään muuta ei varmasti lähdetty hakemaankaan. Nyt ottaa yli sekunnin Barrichello Buttonin ero, eli kyllä Rubens Barrichellon kannalta näyttää aika hyvältä jopa tällä hetkellä. Ja Barrichello on todella hyvässä iskussa. Niin kuin aikaisemmin jo tuossa sanottiin, että kyllä harjoitukset ja kaikki vedot on ollut todella vahvoja Barrichellolle, että nyt on osunut auto ja säädöt todella kohdalle tällä radalla ja kyllä se vanha mies Barrichellokin vielä painaa. Niin kuin nähtiin viime vuonnakin monasti se, että kun oli huono auto Hondalla, niin
Rubensilla oli hyvä kuitenkin tahto päällä ja pystyi ajamaan niin monta kertaa paremmin kuin Buttoni monessa kisassa, että nyt kun on hyvä auto ja hyvä nautinto päällä ja auto osuu oikein käteen, niin kyllä Barrichellokin vielä pääsee nautiskelemaan kunnolla. Ennen tätä päivää Rubens Barrichello on johtanut Jenson Buttonia radalla tällä kaudella ainoastaan 12 kierrosta ajetusta 202 kierroksesta. Se on noin 6% luokkaa ja nyt on sitten pistetty oikein kunnolla haisemaan. Nyt Barrichello maksaa takaisin. Kyllä, ja se on tietysti se on loistava juttu, jos saadaan taas tälle kaudelle uusi voittaja. Rubens Barrichellolla toki voitto ja on edellinen, on siis 2004 Kiinan GP:stä. Siitä on hieman vierähtänyt ja voittoja kaiken kaikkiaan Rubens Barrichellolla on 9. Se olisi hänen 10. voittonsa, vaikka tässä mennään kyllä nyt vahvasti asioiden edelle, kun Rubens Barrichello voittoa povataan. Lähellä se tänään tulee joka tapauksessa olemaan, jos vaan lelut kestävät leikin. Se olisi samalla 100. GP-voitto brasilialaiselle kuljettajalle Formula 1 MM-sarjassa. Siinä on todella pienet erot tällä hetkellä, jos katsotaan tätä. Barrichello menee omia menojaan, Buttoni kakkosena 11,3 sekuntia jo takana. Mutta sitten siinä on Felipe Massa hyvin lähellä, ainoastaan 3 sekunnin päässä Buttonista. Ja Vetteli on alle sekunnin päässä Massasta. Aivan samanlaisia kierrosaikoja ajaa Massa ja Vetteli. Ja ei Buttonillakaan kuin muutama kymmeneksen nopeampi äskeinen kierrosaika. Erot on hyvin pieniä. Kyllä toi Barrichellolle näyttää hyvältä tällä hetkellä. Kyllä, näyttää, koska se tulee olemaan sellaista 22-23 sekunnin luokkaa tuo ero Buttoni, jos tämä tätä tahtia jatkuu. Ja se saattaa hyvinkin riittää. Kyllä se riittää just. Se on siinä ja siinä. 22 sekuntia saattaa jopa riittää, jos katsellaan noita aiempia varikkopysähdysten kestoa. Täytyy muistaa, että se pysähdys on 3-stopin taktiikalla huomattavan paljon lyhyempi kuin 2-stopin taktiikalla. Tässä on nyt sellainen juttu, että Barrichello tulee sisälle 37, eli 10 kierrosta aikaa. Jos siihen nyt laitetaan sekunti per kierros, nyt Barrichello ajokin sain nopeamman kierroksen 22,7, todella nopea kierros. Katsotaan, mikä on Buttonin vastaus tältä kierrokselta. Ero varmasti kasvaa koko ajan. Mitä pystyy Buttoni tekemään? 23.6, 12.1 sekuntia ero. 0.9 jälleen. Joo. Samaa keskiarvoa ja ihan koko ajan. 10 kierrosta tuohon lisää. Se on, sanotaan, että nippana. 22 sekuntia. Se on siinä ja aivan todella tarkalle vetää. Barrichello ajaa kisan nopeamman kierroksen. 1.22.7.62 on hyvässä tikissä. Se saattaa riittää. Se menee aivan sekuntipeliksi nyt tallitoverusten välillä. Ja mutta siinä on se heti kolmantena massaa ja hyvä kisaa kanssa koko ajan. Kolmannella paikalla ero pysyy aivan sama Buttoniin verrattuna. 3.2 sekuntia ero ja äskeisellä kierroksella massa hävisi kierrosajassa 500. Kyllä Ferrari hyvä siskus. Ehdottomasti, eli kärkivauhtiin olisi jo asiaa. Sääli vain, että myöskin punaisten pilttuussa toinen auto. Meidän kannaltamme se juuri väärä auto on sinne pilttuun se jo työnnetty. Näin on, ja tietysti Ferrarille on tulossa koko ajan uutta. Iso huuhan kertoo sen, että siellä on Ferrari tekeillä uusi vaihdelaatikko, mikä auttaa isomman tunnelin tekemiseen tai tupladiffuusorin rakentamiseen tuonne takapäähän, ja se on suunniteltu täysin uusiksi tuo laatikko. Kuoret on jo valmiina, sisuskalut ei ole vielä täysin valmiina. Uskalletaanko se tuoda Monacoa, sitä ei tiedä. Varmasti Turkkiin se tulee ja silloin tulee vielä paljon niitä aeromuutoksia lisää. Halpaa hommaa, kun kuluja leikataan, niin se on mukavaa, että tulee tällaisia uusia juttuja. Jos uutta tuulitunnelia pitää ruveta rakentamaan, niin siitä ei ihan karkkirahoilla selvitä. Kimi Räikkönen sen sijaan tällä hetkellä lienee jo kokiksella ja jäätelöllä, niin kuin Malesiassa kuvissa näimme. Silloinhan Kimi oli hyvinkin pian tuolla ottamassa jäätelöä. Mikä ettei Malesian helteessä, jäätelöhän maistuu hyvältä. Vähän lapsellista on se, että siitäkin kuvasta nousi suuri kohu, että kuinka Kimi saattaa syödä jäätelöä suorassa lähetyksessä. Teki mieli sanoa muutamalle kansainvälisen median edustajalle kollegalle, että ehkä se ei ole se kaikkein kauhein asia, mitä kuvissa saattaa näyttää. Tietysti ehkä eniten sitä puhuu italialaiset, että se on aika raadollista tuo Italian lehdistön toiminta ja tietysti Kimiä kohtaa kaikki ei onnistunut tänä vuonna ja varsinkin nyt tällä hetkellä, kun massa ajaa näin hyvää kisaa, niin ei ole helppo tilanne Kimin kanssa. Onneksi Kimi on semmoinen kaveri, että se ei paljon noita lehtiä lueskele ja ota turhaa harmia niistä, että tekee työnsä niin hyvin kuin pystyy ja kyllä se varmaan se aurinko vielä sinnekin paistaa. ENKK, ei nappaa kautta kiinnosta, voisi olla tuo Räikkösen asenne erityisesti italialaislehdistön kritiikkiä kohtaan. Ei Räikkönen, väittäisin, on autuaan tietämätön suuresta osasta noista asioita, kun sen sijaan John Button on siellä silmä tarkkana, samoin Jenson Buttonin
tyttöystävä tarkkailee tilannetta myöskin. Naurattaa niin uskomattomasti koko kyllä, ajan. Kyllä, naurattaa. Mikä ettei. Hymyhän on kaunis ihmisen kasvoilla. Ei siinä mitään. Rubens Barrin kello tällä hetkellä kisan kärjessä. Ja tuo on nyt tarkkaa tuo homma. Nyt tulee 0,5 sekuntia vain eroa lisää Buttonin. Eli Button taistelee kovaa tallekaveria vastaan. Ja Buttonilla tietysti auto kevenee. Että mä uskon, että tossa tilanteessa bensamäärät, että Buttonin autoon laitettiin ja Barrichellon auto, niin se tasottuminen kierrosajossa se tapahtuu aika nopeasti loppujen lopuksi. Nyt ollaan jo valmiina. Mitähän Brownilla nyt suunnitellaan? Mitähän nyt mietitään, koska siinä pitäisi sellainen vähintäänkin se 7 kierrosta vielä. 7 periaatteessa on Barrichellolla vielä polttoainetta jäljellä, että katsotaan. Miten tässä nyt ettei ruvetaan? Tässä nyt olisi vähän sellainen homma, että kun se kakkosena oleva kaveri johtaa MM-sarjaa, niin tässä tuli tällainen yllättävä taktinen muutos. No siellä on nyt ihan todellakin kyllä tiimi täysin valmiina ottamaan auton sisään. Ja mitä luultavimmin se tulee olemaan kyllä Barrichellon auto, mutta mä en nyt ymmärrä ihan täysin sitä. En ymmärrä ollenkaan. Jos voitosta Barrichellot niin kuin todellisuudessa annetaan taistella, niin tässä täytyy olla jokin sellainen syy, joka ei nyt ulospäin näy. Ajat ovat ainakin olleet todella hyviä. Hän on ylivoimaisesti nopein mies radalla. Ainoa, joka on ajanut 1.22 kierrosaikoja radalla. Se on nimenomaan Rubens Barrichello, kun sisään tulee. Ja takaan ja alleviivaan, että tästä puhetta tulee riittämään. Vähintään 5-6 kierrosta etuajassa. Nyt Barrichellolle ainoastaan kovemmat renkaat alle ja pitkä stintti tähän loppuun. Niin kuin tehdään. Pehmeämmät renkaat. Uskomatonta. Oho. Nyt täytyy sanoa kyllä, että tässä pelataan nyt peli ihan täysin Buttonille. Kyllä. Kyllä. Eli se puhe, minkä tuossa olisi ollut ainut vaihtoehto enää Barrichellolle, että kovemmat renkaat ja loppuun saakka pitkä stintti. Heidfeld Hamilton niin ikään. Sisään Hamiltonille pehmeämmät renkaat. Eli vielä kerran tulee Hamilton sisään, Nick Heidfeld niin ikään samalla kierroksella sisään ja jatkaa sitten siitä matkaansa. Ja nyt kyllä, nyt tulee puhetta täytyy sanoa. Ross Brawn eilen viimeksi piti puhetta tuolla, jossa mainitsi, että missään tapauksessa heillä ei tällaista ykköskuski-kakkoskuski-asetelmaa tallissa ole, vaan he saavat ajaa myös toisiaan vastaan kilpaa. Ja nyt nämä puheet kyllä. Tietysti ihan kaikkeahan me emme täältä näe, mutta aivan täysin selvää on se, että Rubens Barrichellolla oli polttoainetta pidempään vetoa ja hänet otettiin ennenaikaisesti sisään. Lewis Hamilton, Timo Glock ja Robert Kubica nähdäkseni. Joo, ja oltaisiin voitu vielä spekuloida silläkin arvailla, että oliko, laitettiinko tankkiin niin paljon, näyttikö tuo mittari sitten kuitenkaan loppujen lopuksi kelloaika oikeeta. Mutta kun se puhuttiin radiossa, kyllä, että suunnitelma on muuttunut, niin se on ihan selkeä juttu. Kyllä. Sitä ei tarvitse paljon spekuloida siitä eteenpäin. Nyt tässä on vaan tehty tällainen temppu. Se on vaan semmoinen juttu, että tuolla taktiikkamuutoksella, niin jos Ferrari pelaa pelin oikein, niin siellä on mahdollisuus kakkospaikkaan. Kyllä, ja palkintopallille ilman muuta. Se on nyt massalla haarukas. Kakkos-kolmossia ilman muuta uskoisin, että Button ajaa tällä hetkellä sellaisen kilpailun. Ajaa, jos ajaa samaa tahtia kuin tällä kaudella on nähty, samalla itseluottamuksella, samalla määrätietoisella menolla, niin Jenson Button on aika lähellä tämän kilpailun voittoa. No, mutta siinä on vaan se juttu, että Button tuli kierroksella 18 sisään. Siellä on massa tullut kierroksella 20. Ja erot tällä hetkellä on hyvin pieniä. Massa ainoastaan 3,3 sekuntia Buttonin takana. Ja äskeisellä kierroksellakin massa on jo 10 nopeamman kierroksella kuin Buttonin. Mun mielestä massa pystyy periaatteessa voittamaan. Massa tulee todella lujaa tällä hetkellä ja siellä on hyvät mahdollisuudet massalla. Se on nyt tuosta viimeisestä oikeastaan niin kuin taktikoinnista ja pysähdyksestä kiinni. Kyllä, aavistuksen pidempi oli Jenson Buttonin pysähdys, mutta vain aavistuksen. Eli siinä mielessä massalla saattaa todella olla mahdollisuus vielä ihan mihin vain. Joka tapauksessa siinä ovat kaksi miestä, jotka ovat tällä hetkellä, joilla on tällä hetkellä paras tilanne tämän kilpailun kannalta ilman muuta. Jotenkin tuntuu, että Jenson Button saattaisi kuitenkin olla se mies, joka tämän kisan ehkä voittaa, mutta se on ihan oikea havainto kyllä kieltämättä. Felipe Massa on ihan oikeasti ja tosissaan mukana tämän kilpailun voittotaistelussa. Ja Barrichello on tällä hetkellä siellä 4 Vettelin takana, 8,4 sekuntia kärjen takana. Katsotaan, mikä on tämän kierroksen jälkeen. 8,7 vähän enemmän tuli siihen, mutta kuitenkin Barrichellon kierrosaika Buttonin verrattuna äskeisellä kierroksella ainoastaan 30 hitaampi. Ja tässä nähdään, kuinka isoksi tuo ero sitten venähti, eli ratakartta kertoo tilanteen. Se on paljon, vaikka se ei kellosta mitattuna ole kuin sellainen
vähän alle 20 sekuntia tuo ero, niin se on pitkä Formula 1 auto. No, katsotaan, tässä vielä kisaa paljon jäljellä. Nyt ollaan vasta kisan puolessa välissä. Korjaus on tietysti 8,7 sekuntia tuo ero. Eikä, no on sekin alle 20 sekuntia tietysti, niin kuin sanoin, mutta no, 8,7 sekuntia tuo verran. Ei se nyt ole vielä hirveän pitkä, mutta sanotaan, että kun ajetaan samaa autoa vastaan tiimikaverukset, niin silloin on 8,7 sekuntia aika paljon. Tässä voi tietysti tulla vielä kaikenlaista. Riippuu hyvin paljon nyt, miten nuo renkaat tulee kestämään loppujen lopuksi. Pattonillakin aika pitkä stintti kuitenkin tuossa noin, että siellä on kierroksella 18 tultu viimeksi, ja nyt on tarkoitus tulla kierroksella 47-29 kierroksen stintti pehmeämmällä renkaalla. Sitä ei ole vielä harjoituksessa nähty kertaakaan, että näin pitkään vetoa ollaan tehty. Tuleeko tuo rengas kestämään loppuun saakka? Katsotaan. Tässä näkyvät varikkopysähdykset, eli Rubens Barrichello on kaksi stoppia tehnyt. Hänen on kuitenkin yksi stoppi vielä tehtävä, koska kaksi kertaa hänelle on laitettu pehmeämpi rengas sinne alle, eli se kova rengas täytyy vielä ilman muuta käyttää sen sääntösanelle. Ja kärjessä vähän tilanne muuttuu. Siinä vielä sit Pattoni pystyy äsken ajamaan melko hyvän kierrossa ja 23.4, kun massa kakkosena 23.8 ja ero on nyt kasvanut 4 sekuntia. Vetteli on hyvin lähellä massaa koko ajan, painaa siinä päälle. Vetteli ja massan kierros ajatu ihan kymmenyksen sisään koko ajan. Vetteli on 90 massan perässä. Barrichellolla on hivenen matkaa, mutta heti saman tien ajoi kyllä ihan samanlaisen kierros ajan kuin Vetteli ja massakin. Että ero Barrichello ja Vettelin kolmannen ja neljännen paikan välillä on 4,2 sekuntia. Eli jos nyt Button pystyy repimään massaan vähän lisää eroa, niin alkaa näyttää siltä, että brittikuski ottaisi neljännen voittonsa tällä kaudella. Kyllä se tällä hetkellä näyttää siltä, että siellä on vielä vähän reservissä ihan selkeästi lisää vauhtia ja sitä pystytään parantamaan. Mutta hyvältä tuo näyttää kyllä massankin puolesta tuo kisa. Massa on ajanut todella hyvää puhdasta kisaa ja antanut kaikkensa mitä pystyy Ferrarille. Kakkos-kolmossia tässä kilpailussa tuo katastrofaalisen alkukauden jälkeen. Se olisi jo loistava suoritus. Täytyy muistaa, että Felipe Massa on ensimmäistä kertaa urallaan epäonnistunut neljännessä ensimmäisessä kilpailussa, tai ei ole siis ensimmäisessä neljännessä kilpailussa pystynyt saavuttamaan pistettäkään ensimmäistä kertaa urallaan. Tietysti on vähän vaikea sanoa, että onko Massa sitten epäonnistunut, että mä pistäisin tuonne samalla tavalla kuin Kimi Räikkösenkin kohdalla tuonne varikkomuurin puolelle ja tuonne autotallin puolelle sitä syytettä enemmän kuin kuskeille. Kyllä se näin on. Ainoa ero tietysti Massa ja Kimin välillä tänä vuonna on ollut se, että Kimi on huomattavasti enemmän kärsinyt teknisiä ongelmia kuin Massa. Kyllä, niin kuin tänäänkin. Kuulimme Räikkösen siis kertovan, että kaasupolkimen kanssa on ollut pientä ongelmaa. Ihan tarkasti ei osannut Kimi sanoa, missä se ongelma oli, mutta siellä se jostain löytyy. Ei vaan kaasu auennut, se ei vastannut enää, että siellä on ollut elektroninen ongelma. Fly-by-wireissa. Joku systeemi sitten. Näin. Ja ero kasvaa kärjessä. Massa on nyt 4,5 sekuntia Buttonin takana. Kyllä Buttonilla siellä takataskussa ihan selkeästi oli vielä muutama kymmenen. Tässä se nähdään 3 edellistä kierrosta. Joo. Koko ajan pystyy naputtamaan sen 3,40. Sen verran nopeampi auto on Brown tällä hetkellä vielä kuin Ferrari. Että kun varmasti Buttonille on radiolla kerrottu, että Massa on muuten 3 sekunnin päässä, niin sitten 3,4 kierrosta ja 4,7 sekuntia joo, tuo ero on. Nyt saisi vähän lisätä vauhtia. Mutta hyvin kyllä tulee, täytyy sanoa, että hyvä on massan vauhti, niin kuin on Vettelinkin vauhti. Kyllä. Vettel teki muuten stoppinsa massan kanssa samaan aikaan, ja se oli lähestulkoon identtinen tuo varikkopysähdyksen pituus. Eli massa ja Vettelkin käyvät tässä vielä todella kovan taistelun noissa Vettelillä oli kymmenyksen pidempi varikkopysähdys kuin massalla. Kyllä, ja samalla kierroksella. Eli se tulee olemaan myöskin kova vääntö, mikä on sitten Rubens Barrichellon sana tässä taistelussa, kun Katsuki Nakajima tulee kuvien ulkopuolella tekemään toisen varikkopysähdyksensä. Tänään se tapahtuu kierroksella 36, eli reilusti yli kilpailun puolen välin. Jo ollaan, mennään Jenson Buttonin MM-kärkimiehen johtaessa kilpailua. Saa nähdä, mitä Nakajiman taktiikka tuo tullessaan. Laitetaanko jo kovempaa rengasta ja vedetään pitkästi vähän tähän loppuun, vai vieläkö jatketaan pehmeämmällä ja tehdään kolmen pysähdyksen taktiikka. Se ensimmäinen pysähdyshän tuli kierroksella 2, eli se oli vähän, varmasti meni siinä kohtaa Nakajiman taktiikka jo aika lailla uusiksi.
Niko Roosberg tällä hetkellä kilpailussa hienosti seitsemäntenä, eli Niko ajaa sen, minkä pystyy tällä hetkellä. On sääli vähän, että Williamsilla jää tuo alkukauden potentiaali ja hyöty ottamatta. Silloinhan tuntuu, että Nikola olisi ollut mahdollisuus jopa voittaa kilpailu. Sen verran hyvin kulki Williamsin auto, mutta tuo hyöty jäi vähän käyttämättä. Sinne jäi vähän kotipiippuun, kun sitten ollaan Felipe Massan kyydissä. Joo, kyllä se etu, mitä oli Brownilla, Toyotalla ja Williamsilla ihan alkukaudesta, niin ainut, kuka on pystynyt sitä hyötyä ja etua viemään eteenpäin, on ehdottomasti Brownin tiimi, että kyllä kummatkin Williams ja jopa Toyota on vähän pudonnut kyydistä. Taktikointi ei osu kohdalleen ja kisoissa on ollut vähän semmoista vaisuutta, että Toyotankin kisa tällä hetkellä niin ei ole kauhean mairittelevaa. Timo Glock on 11 paikalla ja tietysti Trolli keskeytti heti kisan alussa, että ei ole oikein hyvä panos kyllä Toyotallakaan tänä viikolla. Kuitenkin puhuttiin alkukaudesta toisen kisan jälkeen, että mitkä on parhaita autoja tällä hetkellä, niin Brown ehdottomasti oli ykkönen ja siinä vaiheessa pidettiin Toyotan tiimiä kakkosena. Brown on ollut niin vakuuttava alkukaudesta, että voisin uskoa, että tuolla Hondan pääkonttorilla tällä hetkellä vähän potkitaan. Annetaan sellaista pientä itserangaistusta siellä tästä luopumisesta vähän väärään aikaan, koska jos Honda johti koko tuon F1-uransa aikana Hondan talli 111 kierrosta, niin jo neljän ensimmäisen kilpailun aikana Brown GP pisti tuon tilaston uusiksi ja johtanut useamman kierroksen, eli ja johtaa edelleen kierros kierrokselta tuo tilasto kasvaa ja kasvamistaan, eli kyllä on Brown ollut todella vakuuttava. No, mutta tietysti Honnalle ymmärtää sen, että se on ollut monta vuotta täyttä pettymystä. Hirveä kasa rahaa on laitettu palamaan, mutta minkälaisia tuloksia ei tullut. Ja sitten tämä maailmanlainen taloudellinen tilanne, niin tässä oli helppo aika hypätä pois kyydistä sitten. Voihan Honda vielä tulla tulevaisuudessa takaisinkin. Voi se olla, toki. On ollut hyvin moottorihenkinen autonvalmistaja ja aina ollut mukana lajissa, monessakin lajissa, ja varmasti tulee tulevaisuudessakin takaisin jossain vaiheessa. On vain kuitenkin inhimillistä, ettäkö sellainen ajatus olisi käynyt päässä, että miksi me vielä vuoden verran olisi tässä olleet, koska sama auto olisi ollut Honda-väreissä radalla. Se on hyvä aina tässä vaiheessa arvuutella. Totta kai. Kuvan ulkopuolelta kerrottakoon sellainen asia, että tältä selostamosta äsken kun katselin tuonne paddockin taakse, siellä jo Toro Rosson tai Red Bullin rekka liikahtelee siihen malliin, että sieltä Toro Rosson autoraatoja pakataan rekkaa ja vähitellen kohti Monacoa, eli tämä Euroopan kierros, vaikka meille se tietysti on mukavampaa ja helpompaa. Kuunnella Parkilla. We are just dropping behind Jensen. You really need to push. Try and get some 23, low 23s here. Barrichellolle vaan kerrottiin tilannetta, että justiin seuraavan pysähdyksen aikana tullaan tipahtamaan Buttonin taakse, kun Buttoni tekee oman pysähdyksensä, että pitää vähän kiristää vauhtia. Että aika lähellä ollaan kuitenkin vielä tilanteiden kannalta. Ross Brownin ja Robert Barrichellon välillä näitä keskusteluja on ennenkin käyty, mutta silloin ei oltu Buttonin, vaan Schumacherin takana. Se on vähän sama homma tuntuu olevan Barrichellon kohtalo tälläkin kerralla. Niin oli sitä sanomassa, että tietysti noille tiimeille ja tiimien erityisesti näiden rekkojen kuljettajille tämä Euroopan kierros on sitten vähän raskaampaa hommaa. Sieltä itse asiassa tiimi kerrallaan noita autoja vähitellen jo lähtee, näin uskoisin, kohti Monacoa. Ja niin, kova homma on näillä pojilla. Niin, tai ainakin Toro Rossolla on lähteä kohti Paintsaa. Se on totta. Siellä lähdetään rakentamaan autoja ja osia ja tekemään kaikki uusiksi. 27 kierrosta matkaa maaliin ja tässähän nähdään sitten sellainenkin tilanne. Katsotaanpas tämä hidastuskuva ensin. Mikä se on massalla? Massalla jaha, lähtee niin sanottu pölykapseli irti. Joo. Ja siellä ne ovat siellä uudet. Tutkitaan tilannetta ja mietitään, että mistä syystä ne lenteli irti. Joo, uudet on siellä valmiina ja vähän spekuloidaan tätä asiaa. Williamsillahan on ollut vähän samaa vikaa tällä kaudella, eli joo, vähän kehnosti ovat kiinni olleet. Williamsilla on Nikola lähtenyt ainakin kaksi kertaa ja Katsukilla on varmaan lähtenyt saman verran, jos kyllä enemmänkin irti niitä. Vettel on ajanut massan käytännössä kiinni, sekunnin ero siinä edellisellä kierroksella oli ja no, ero, nyt se ero kasvaa vähän. Ja ero taas pienenee, massa on lisännyt vauhtia hyvin, massalla erittäin hyvä kierros äsken. Ero oli äsken 5,1 sekuntia, nyt se on enää 4,8 sekuntia. Button eli 20 hitaampi tuolla kierroksella. Vetteli oli kanssa muutama kymmenyksen hitaampi kuin massa. Ero massa ja Vettelin välillä 1,3 sekuntia. Barrichello pysynyt suht koht hyvin tuossa noin. Kärkeen 11,3 sekuntia ja Vetteli 5,1. Barrichello äskeinen kierros noin puolisen sekuntia hitaampi mitä Buttonilla kärjessä. Kyllä.
tässä vähän vertailua sitten 4.5.6. Ja siinä rullaa omaa aikaansa tuo vertailu, kun Jenson Buttonin ero kärjessä todella on se 4.8. Nyt on Vettelin vauhti myöskin kohdallaan ajaa tuonne ykkössektorin uuden pohjan ja samalla hypätään hallitsevan maailmanmestarin Lewis Hamiltonin kyytiin. Hamilton on tällä hetkellä 9. Hän on tehnyt yhden varikkopysähdyksen. Ja kärki tai vertailu käy tässä sitten Nick Heidfeldin. Kaksi viimeistä kierrosta reilu puoli sekuntia on tullut takkiin ja siinä on 5.6 sekuntia Hamiltonilla edessä tyhjää ennen Heidfeldia, joten siinä saa hallitsevan maailmanmestari Lewis Hamiltonkin tänään taistella tosissaan pisteestä. Vettel ottaa vähän massaa kiinni, eroon 1.2 sekuntia ja nyt ottaa massa puolestaan taas 0.3 sekuntia Buttonia kiinni, eli ei se niin sanottua vielä ole tuo kärkikamppailukaan kuitenkaan. Tässä on kuitenkin kisaa 25 kierrosta jäljellä ja ihan selkeästi näkee sen, että Brown pystyy kyllä puskemaan nopeampia kierrosaikoja, mutta se tarkoittaa myös sitä, että silloin vedetään aivan täysillä ja se on paljon kovempaa koko autolle. Mekaaniset osat kärsii enemmän ja renkaat joutuu paljon kovemmalle ja kaikkea muuta. Tuossa vaiheessa vielä niin 4.5 sekunnin ero, niin siinä se on semmoinen niin kuin sanotaan turvaero. Siinä pystytään pelaamaan peliä ja silloin kun tarvitaan painaa vähän kovempia kerroksia. Ja nythän se on hyvin paljon siitä kiinni, että mikä on tilanne Buttonin ja Barrichellon välillä. Buttoni varmasti seuraa sitä kaikkein eniten, että koska tarvii mennä lujempaa ja koska voidaan ottaa vähän rennon. Kyllä, massa painaa nyt sitten oman parhaansa tuohon ykkössektorin ottaa 30 siinä ja ottaa kymmenyksen Buttonilla kiinni vielä keskisektorissakin, eli hyvä vauhti on Felipe Massalla. Se on tietysti, jos tätä nyt halutaan positiivisesti ajatella, se on myös Kimi Räikkösen kannalta oikeinkin hyvä uutinen siinä mielessä, että auto alkaa vähitellen olla siinä kunnossa, missä sen odotettiin olevan jo Australian osakilpailussa, mutta silloin tuli kylmä suihku niskaan. Nyt alkaa Ferrari olla vähitellen siinä itkussa, missä ollaan odoteltu. Ei ehkä ihan vielä sitä kaikkein terävintä, mutta sekin on varmasti tulossa ja uskon, että tällä kaudella tullaan näkemään kuitenkin Ferrarin voitto taistelussa. Lähempänä ollaan ja nyt ollaan kuitenkin semmoisella radalla, missä todellisuudessa nähdään se, että onko sulla hyvä auto vai huono. Barcelona on aina ollut rata, missä tiedetään aerodynaamisesti, että jos sulla on hyvä auto, silloin mennään lujaa, jos on huono auto, silloin ei mennä lujaa. Ja tämä kertoo aika selkeästi sen totuuden, että onneksi sattui Barcelona heti viidenneksi kisaksi, koska tämä on hyvä justiin testaukseen ja siihen, että nähdään se totuus siitä autosta. Niinhän sitä sanotaan, että jos auto täällä kulkee kovaa, niin ja se nyt kulkee sitten missä tahansa muuallakin kova. Ferrarilla tosiaan valmiudessa ja Massalla 4 sekunnin takamatka Jenson Buttonin 42 kierrosta ajettu. Nyt seurataan silmä kovana tuota Ferrarin työskentelyä siellä kaikessa rauhassa. Mekaanikot laittavat nuo osat valmiiksi ja siellä ollaan täydessä valmiudessa. Kuudella Lewis Hamiltonia ensin. The rear tires are finished. Siinä Hamiltoni vaan sanoi, että takarenkaat on aivan loppu, ettei pysty yhtään enempää painamaan. Ja Ferrarilla tulee massa sisään ja laitetaan kovemmat renkaat, eli nyt vedetään viimeinen stoppi tähän näin. Kahden pysähdyksen taktiikka ja pitkä viimeinen stentti kovemman renkaalla. En tiedä, onko fiksua. Ei välttämättä. Se on kiva nähdä nyt, että pystyykö noilla kovemmalla renkaalla taistelemaan. Ilmanlämpötila 24, radan pinnasta mitataan 40. Saa nähdä, miten saa maassa nuo kovemmat renkaat toimimaan. Silloin, jos ne eivät toimi, siinä on monen sekunnin ero muutaman kierroksen ajan. Eli nyt nähdään kyllä sitten, mihin massan taktiikka riittää. Sebastian Vettel samaan aikaan sisään. Massa pystyy kuitenkin pitämään Vettelin takanaan tämän stopin aikana. Sieltä tulee massa radalle Sebastian Vettel niin ikään ja katsotaan mikä on Vettelin rengasvalinta. Olin näkevinä niin siinä vihreä raida, mutta sen verran pieni on tämä meidän plasmamme täällä selostamassa. Kyllä siellä kovemmat rengas. Kova rengas on, otan takaisin, ei ollut vihreä rengasta, vähän sitä valo kajasti vaan sen verran, niin molemmilla kova rengas ja tämä taistelu jatkuu ennalla. On se tässä vaiheessa tietysti, niin ymmärtää ihan hyvin sen. Mä luulen, että ehkä näissä tiimeissä tiedetään vähän enemmän näistä kovemmista renkaista. Kummatkin tiimit teki todella paljon perjantaina työtä täysillä tankeilla, ajettiin kovemmilla renkailla pitkiä vetoja, varmasti muutettiin autoa, koetettiin laittaa ne niin hyväksi kuin mahdollista ja saada toimimaan ne niin hyvin, että tässä voi olla semmoinen paikka kans, että kiva nähdä, ainakin varsinkin Red Bullin ja Ferrarin välillä tätä eroa nyt sitten kovemmalla renkailla, että kumpi tiimeistä on saanut sen paremmin toimimaan.
Ja perjantain toisissa harjoituksissa olosuhteet olivat hyvin lähellä sitä, mitä ne olivat nyt, kun nyt ilmanlämpötila on 24, silloin ilmanlämpötila oli 25. Radan pinnasta mitattiin silloin 42 astetta, nyt radan pinnassa on 41 astetta. Eli hyvin lähellä tuota perjantain toisen harjoituksen olosuhteet ollaan tällä hetkellä. Ainut ero on se, että siellä on paljon tuorempaa kumia nyt radalla. Kyllä. Ja on paljon enemmän. Kuunnellaan varikin. Okay, Rubens, the two cars ahead stopped much earlier than we expected, so you can now push, you can really push, you can beat them. Ja siinä Barrichellolle vaan kerrottiin, että kummatkin edellä olevat autot, eli Vettelistä ja Massasta oli puhe pysähty aikaisemmin kuin tiimi usko, ja nyt on semmoinen mahdollisuus, että pystyy painamaan täysillä ja pystyy menemään niistä ohi. Fernando Alonso tekee samalla varikkopysähdyksensä, ja tässä saadaan kaksinkertainen maailmanmestari myöskin kuviin. Alonso radalle, 22 kierrosta on matkaa maaliin, ja siellä Alonso taitaa tulla tuohon vanhan kiistakumppaninsa Lewis Hamiltonin eteen siihen ykkösmutkaan. Tässä ei anneta tuumaakaan periksi, se on varma, ja vähän osuukin siinä. Joo, ja renkaat vastakkain. Alonsolla myöskin kovat renkaat. Ja kyllä se on, sanotaan näin, että Hamiltonin taktiikka nyt ei ihan täysillä kyllä toiminut. Jos takarenkaat on loppu tuossa vaiheessa, niin se ei lupaile paljon. Ei kauhean paljon. Niin kuin näkyy tuossa noin, niin koko ajan lipsuu takapää hyvin helposti. Okei, tuossa oli Alonso edessä ja sotki ilmaa aika paljon Hamiltonin autosta, mutta se ei tietysti paranna tilannetta, vaan enemmänkin huonontaa. Olisi ollut hyvä nähdä yleisön reaktio tuohon ensimmäisen mutkan taisteluun. Yleisö oli varmasti tietoinen, ketä vastaan Fernando niin taistelee. Siinä se nähdään. Tässä tuuletellaan. Siinä nähdään. Yleisö ei erityisesti Lewis Hamiltonista täällä välitä. Tosin se on pakko sanoa Lewis Hamiltonin puolustukseksi, että eihän Lewis Hamilton tuonne McLaren yhteisen McLaren-vuoden aikana mitään väärää tehnyt. Fernando Alonsolla pettivät silloin hermot. Tässä nähdään tuo taistelu. Ei osunut, mutta läheltä piti. Lähellä meni, mutta tietysti Alonso oli edellä. Pitääkin mennä läheltä. Linjan tosta noin, että eikö se niin ole, että Formula 1 pitääkin mennä koko ajan lähellä? Joo, näin se on. Ja kyllähän se tässä taistelupari, mutta niin kuin näkyy, niin ei Hamilton pysty vastaamaan. Hamiltonilla on oikea eturengas, aika paljon pikappia ja nyt puhdistuu taas tässä suoralla, mutta aika paljon se kerää siihen roskaa tuohon keskiosaan rengasta, ja sitten jos takarenkaat on vielä loppu, niin ei se kauhean hyvä yhdistelmä tällä hetkellä ole. Vaikea näköistä on, niin kuin nämäkin kuvat kertovat, helpomman näköistä mutkaa menoa on nähty McLarenin autolla yleensä. Ja Heikki Kovalainenkin tuossa ennen kilpailua naureskeli, että kun katseli vähän videoita viime vuodesta, kun silloin puhui vähän takapään pidosta, että se ei ole paras mahdollinen. Nyt sanoi Heikki jälkikäteen, että kyllä se kuitenkin aika hyvä auto oli tuo viime vuoden auto ja aika vakaa ajattava jos nykyiseen verta. No se joo sanoi, että ero on aika suuri ja vaikka muistot sanoo vähän eri juttuja, niin kyllä se tilanne on muuttunut paljon. Ehkä suuri ero tällä hetkellä on se, kun verrataan autoja, niin kolmas mutka tällä radalla, mikä on tuo pitkä oikeille oleva mutka, niin Brooni pystyy sen aikaa jo kierroksella vetämään täysin kaasuauti ja McLaren ei sitä pystynyt tekemään, että siinä se ero tulee jo. Niin Heikki sanoi jopa, että noin 50 prosenttia pitää nostaa, se on no, aika paljon. Siinä saattaa olla vähän värikynää kyllä. Vähän värikynää kyllä, se 50 prosenttia on aikamoinen nosto jo, että ei nyt sentään semmoista, mutta kevyttä nostoa ja sehän vaikuttaa sitten taas koko mutkan vauhtia ja ulostuloa. Iso on ero. Paikan päällä täällä tänään on yleisöä 92 430, eli reilusti jää vajaaksi viime vuoden lukemista. Torstaina 17 500, perjantaina 31 500, eilen 71 600 ja tänään siis 92 430 maksanutta. Ja nyt katsoja, kun Kubica ja Nelson Piquet tulevat varikolle. Ja kummallekin varmasti laitetaan kovemmat renkaat alle ja nyt vedetään sitten loppuun saakka. 20 kierroksen veto tähän loppuun. Se on aika pitkä veto tässä vaiheessa. Mielenkiintoista nähdä nyt, että mitä tulee tapahtumaan. Webberihan on tällä hetkellä Mark Webberin kolmannella tilalla yhdellä stopilla. Ero on aika suuri jo Massaan, 19,9 sekuntia. Massa Vetteli aivan samalla lailla peräkkäin ajaa, mutta kierrosajat erittäin heikkoja tällä hetkellä. Kyllä. 2 sekuntia hitaampi, mitä on kärjessä. Kovempi rengas. Webberillä on hyvä sauma tässä näin. Webberin vedot nimittäin on sillä lailla, että Webberihan on käynyt kierroksella 19. Paljon on laitettu polttoainetta, että Webberi on ihan kohta tulossa kyllä sisään. Mutta
riittääkö se? Siinä on kuitenkin 21,9. Se on siinä ja siinä pystytty Weber tulemaan massan eteen, se koska voi... massa häviää tosiaan tasan 2 sekuntia edellisellä kierroksella Weberille. No, jos Weberi vielä pystyy 1-2 kierrosta ajaa, niin silloin on turvassa. Kyllä. Tämähän menee mielenkiintoiseksi peliksi kaiken kaikkiaan. Barrichellon ja Buttonin välinen ero on Buttonin eduksi 12,1 sekuntia. Ja nätisti laitettiin, päästettiin Buttonin ohi. Siinä oli kierroksella ohitettavat, kun tekevät hyvää. Fisikella ja Kubica kummatkin erittäin herrasmiesmäisesti päästi. Timo Glock tulee Toyotalla varikolle ja nyt on sitten se tilanne, että Button tietää myöskin tilanteen, painaa hyviä kierroksia toisensa perään, jättää ja tulee Barrichelloa. Buttoni tulee sisään. On 12,1 sekuntia tallikaverinsa edellä. Aivan sillä kierroksella, millä oli suunnitelma ja bensamäärä ja kellot ja kaikki, mitä tässä ollaan laskettu, niin kyllä. 47. Ja tässä näkyy sitten tuo ero Weber ja Barrichello, mutta muistetaan se, että Rubens Barrichellon täytyy yksi stoppi vielä tehdä, niin täytyy myöskin Mark Weberin. Mark Weber on 2 stopin taktiikalla, Rubens Barrichello 3 stopin taktiikalla. Molemmat nämä miehet menevät luonnollisesti Jenson Buttonin edelle. Mutta tilanne kyllä näyttää siltä, että tässä mielenkiintoisin juttu tulee olla nyt tuo Weberin tilanne. Weber pystyy vielä tuosta... Kyllä. Pystyy hyvinkin taistelemaan. Nyt on Jenson Buttonilla se tilanne, että hänen kierrosaikansa luultavasti putoavat melko reippaasti, eli kovemmat renkaat alle. Nyt katsotaan, mikä on sitten tilanne. Oliko Bron GP:n taktikointi Barrichellon kanssa sittenkin hyvä vai ei? Kyllä edelleen jotenkin kallistuisin tuohon Jenson Buttonin puolelle tässä vertailussa, koska siellä on molemmilla herroilla. Siellä on Weberillä, siellä on Barrichellolla. Barrichello ja Buttonin ero ainoastaan 9,4 sekuntia tällä hetkellä. Ja jos kovemmalla renkalla kierrosajat tipahtaa noin 2 sekuntia alussa, niin silloin Niin, sisälle tullessa se oli 12 sekuntia, kun Button tuli sisään. Sillä hetkellä edellisen kierroksen lopussa 12,1 sekuntia. Samalla kun Lewis Hamiltonille laitetaan sitten uudet renkaat, ja ne ovat luonnollisesti kovempaa kumiseosta. Näin Lewis Hamilton on viimeisen stoppinsa tehnyt, 6 sekunnin pysähdys ja takaisin radalle. Hyvin mielenkiintoiseksi menee. Se menee Barrichellon ja massan taisteluksi myöskin. Barrichellon, Weberin ja massan keskinäiseksi taisteluksi. Mikä on Jenson Buttonin tilanne? Uskoisin jotenkin, että Jenson Button pystyy tämän kilpailun voittamaan, mutta se on vähän ennenaikaista, vielä sanoo 17 kerrosta matkaa maaliin. Se on nyt hyvin paljon siitä kiinni, että mitä tuossa tapahtuu, ja tässä on semmoinenkin tilanne, että Niko on erittäin hyvässä pelissä myös mukana. Nikolla tietysti ainoastaan 1 pysähdys tehty tällä hetkellä. Ja tulee vielä toisen kerran, mutta hyvin lähellä Vetteliä ja massaa. Ja massan Vettelin kierrossa ja äskeisellä kierroksella 25.4 ja Vettelillä 25.5 ja Niko sisään. Vielä 10 hitaampi ja nyt tuli Niko sitten sisään, mutta Niko oli hyvässä pelissä mukana. Tulee vaan nyt tipahtamaan aika paljon, koska siinä on kuitenkin Alonso tehnyt jo stoppinsa, siinä on Heidfeldin takana hyvin pienillä eroilla Hamiltoni. Tämä pysähdys ei järjen mukaan ole kovasti 6 sekuntia pidempi, 7,2 sekuntia siihen menee. 17 kierrosta matkaa maaliin, Nico Rosberg takaisin radalle. Barrichello, Weber, Button tällä hetkellä siis 3 kärki. Barrichellon ja Weberin täytyy stoppi tehdä ja se on reilun 20 sekunnin hukka, mikä siinä tulee kuitenkin. Barrichello pahasti ruuhkassa myöskin. Saa nähdä, kuinka nopeasti kierroksella ohitettavat päästään ohi. Siinä on... Ja nyt tulee myöskin Rubens Barrichello. Barrichelle tulee hyvään aikaan, koska siinä oli, niin kuin Jykä sanoi, vähän ruuhkaa edessä. Barrichello ja ero Buttoniin 15,4 sekuntia. Kaiken järjen mukaan Jenson Button tuon pystyy hyödyntämään ja tulee sieltä ottaa kärkipaikan ja samalla tulee Mark Webber sisään. Tämä on tilanne on se, että kyllä tässä Barrichellon olisi pitänyt pysyä pidempään ulkona. Kyllä. Pehmeällä renkailla, niin silloin se etu olisi saatu. Tämä ei riittänyt nyt ollenkaan mihinkään. Ja nyt vertailu käy sitten Felipe Massaan tietystikin. Sieltä tulee Rubens Barrichello ja menee maanmiehensä edelle kevyesti ja niin menee myöskin Mark Webber Felipe Massan edelle. Barrichello kakkoseksi, Mark Webber kolmanneksi. Felipe Massa on tällä hetkellä kilpailussa 4. kun Nick Heidfeld on niin ikään varikolla juuri nyt. Webberi teki todella hienolla taktikoinnilla hyvää kisaa tässä. Kyllä. Tämä on vähän salakavallasti. Salakavallasti kyllä, koska täytyy muistaa, että Sebastian Vettel, jota povattiin tämän kilpailun voittajaksi muun muassa tästä viereiseltä penkiltä, niin täytyy sanoa, että Vettel kuitenkin on tällä hetkellä kilpailussa 5. massan takana. Tässä on vielä 16 kerrosta jäljellä. On toki, mitä tahansa voi tapahtua. Tiedä vaikka hiekka myrskyn laittaisi. Ei koskaan tiedä, tää on Formula 1.
Mark Webber on tänään ajanut sitten täsmälleen yhtä monta Grand Prixta Formula 1 kuin Sir Jack Brabham, 126 kisaa ja sivuaa Australian ennätystä näissä Formula 1 starttimäärissä ja ajaa sen kunniaksi mahdollisesti tänään palkintopollille. On ainakin hyvin lähellä sellaista suoritusta. Jenson Button sen sijaan hyvin lähellä ottaa neljännen voittonsa tällä kaudella ja kukapa olisi tällaista uskaltanut ennustella ennen kauden alkua. Vahvaa ja vakuuttavaa on Jenson Buttonin meno. Toki tilastot tänään olivat hänen puolellaan. 8 edellistäkin kisaa täällä on voitettu puolella. Näin on, ja Buttonilla heti suhtkut hyvä kierrosaika tuohon. Buttonin 24.9. Parikellolla tietysti tuo ensimmäinen kierros. Siitä nyt ei saada vielä kuvaa. Sama on Webberillä. Mut massa 25.8. Vetteli 25.8. Nyt 90 hitaampi kuin Buttonin kärkiaika samalla kolmella renkaalla. Että aika paljon enemmän joutuu kyllä kärsimään Ferrari ja Red Bulli noista kolmesta renkaista kuin Brownin auto. Iso ero tallien välillä, se on mielenkiintoinen juttu, koska jos joku talli pystyy nuo renkaat paremmin hyödyntämään, nimenomaan nuo hankalammat renkaat, kummat ne sitten ovatkin aina per kisa. Kyllä se tämä kovempi rengas on sen hankalampi, mutta ihan selkeästi Brownin downforce ja aerokitti niin pystyy hyödyntämään tätä kovemmankin renkaa paljon paremmin. Tässä on kuitenkin ainoastaan neljän kierroksen ero varikkopysähdyksessä, että polttoainemäärät ei ole niin suuresti erilaisia, aivan, eikä mikään muukaan tähän loppukisaan, että kyllä se on ihan selkeästi siitä vaan, että auto toimii huomattavasti paremmin. Niin, tarkoitin sitä, että noissa kauden ensimmäisissä kuumissa kisoissahan nimenomaan sen pehmeän, superpehmeän renkaan kanssa oli ongelmia. Silloinkin tuntui, että Brown oli niissä parempi, ei kuluttanut rengasta ihan niin paljon. Toisaalta taktiikat osuivat ihan täydellisesti kohdalleen. Täällä tuntuu sitten, että Brown pystyy hyödyntämään paremmin, saa nopeammin lämmön noihin kovempiin renkaisiin. Niin kyllä on Ross Brownin johtama osasto tehnyt hyvän auton. Mutta se on justiin se, että aerodynamiikka, se ratkaisee aina ton renkaan toimivuuden. On sun pehmeämpi, mitä parempi aerodynamiikka, vähemmän se käyttää rengasta, paljon nätimällä tavalla se käyttää. Sitten kun sulla on kova rengas, mikä ei toimi, se on liian kova. Mitä enemmän sulla on downforcea, sitä paremmin se hyödyntää sen renkaan. Aina se on sitten voiton puolella ja tässä on hyvin lähellä massa nyt tämä taistelu. Massa on pulassa Vettelin kanssa. Mutta hyvin samoja aikoja mennään ja Massalla on tietysti tuo kerssi, minkä se pystyy hyödyntämään. Sitä 0.4 otti edellisellä kierroksella Vettel Massaa kiinni ja tämä menee vielä varsin tasaiseksi väännöksi. Massa, joka oli vielä hetki sitten jopa palkintopallin sijassa kiinni, on nyt sitten taistelemassa kynsin hampaan tuosta neljännestä sijasta. Tuossa on todella pienet erot. Vielä Webberi 2-3 paikka Barrichello, Webberi. Ainoastaan 2 sekuntia Barrichello Webberin välissä ero ja äskeisellä kierroksella Webberi oli 70 nopeampi kuin Barrichello. Näin. Siinä on kumminkin autot, mitkä on ilman kersiä, että siellä voidaan ajaa semmoista raakaa kisaa loppuun saakka, jos näin on. Se on kyllä nyt Webberistä kiinni. Kyllä, ja Mark Webber sen varmasti mielellään myöskin tuo kilpailun tarjoaa Rubens Barrin kellolle. Siitä tulee vielä hyvää, että kuunnellaan massa. Go to revs P3. Go to revs P3 and I want you to save fuel. You save fuel and see if we can get to the end. Oho, siellä Massalla sellainen tilanne, että saattaa bensa loppua kesken kisan. Siellä joudutaan menemään vähän laihempiin seoksiin ja ohjelmaa vaihtaa. Se tarkoittaa kyllä sitä, että jos tosi joutuu Massa vähänkin vielä hiljentämään, niin Vetteli kyllä menee heisellä ohi. Ongelma, kun nämä tulevat aina pienellä viiveellä nämä radiokeskustelut, mutta tämä Massan pienoinen ongelma luultavasti johtuu juurikin, näin väittäisin, juurikin tästä asiasta. Eli siellä on vähän ajettu vähän seosta laihemmalle ja Vettel on ottanut kolmessa kierroksessa Massan käytännössä kiinni. No, katsotaan miten se tästä jatkuu. Kisaa on 13 kierrosta jäljellä. Sebastian Vettel, jos pääsisi Massasta ohi, niin täydentäisi kyllä luonnollisesti Red Bullin hienon päivän. Siellä on nyt Button Barrichello ajamassa kohti kaksoisvoittoa, mutta niin kuin Jykä sanoi, Webber on ottanut edelleen kiinni. Barrichellon ero on tällä hetkellä 1,4 sekuntia, eli Mark Webber varmasti tekee Barrichellolle tämän olon tukalaksi. Ja Webberin äskeisellä kierroksella 60 nopeampi kuin Barrichello. Ero sama tahti jatkuu. 1,4 sekkaa, se on todella pieni, että kyllä tässä Webberillä on vielä hyvä iskun paikka. Sama tahti jatkuu, 0,2 sekuntia ykkössektorilla. Webber ottaa Barrichelloa kiinni ja tässä nähdään Sebastian Vettelin taisteluilmettä hieman Felipe Massaa vastaan. Ja Massa kyllä ei se nyt paljon ainakaan tällä hetkellä vielä, missä vaiheessa tuo radiokeskustelu loppujen lopuksi on sitten käyty. Mutta ei ainakaan tällä hetkellä Massan vauhti on hidastunut. Massa paransi oikeastaan vauhtia äsken ja Massan kierros äskeisellä kierroksella oli 20 nopeampi kuin Vettelillä. Yhteenkään virheeseen siinä ei Massalla pienenkään lipeämiseen ole varaa. Kyllä siinä ihan tosissaan saa nyt viedä autoa ja virheitä ei saa tehdä yhtään semmoisessa paikassa, missä on pienikin mahdollisuus ohituksiin.
mutta näyttää toimiva auto tai aika tasavertaisesti tällä hetkellä, että hyvältä kummatkin autot näyttää. Tässä ollaan sitten Mark Webberin kyydissä ja siellä jossain kautta tämä Rubens Barrichellon auto, siellä se on, menee jo tuonne ykkösmutkaan ja sieltä tulee Webber perässä ja jättää melko myöhään sen jarrutuksen, tietää tilanteen. Äskeisellä kerroksella Barrichello oli kyllä 30 nopeampi, että ero kasvoi 1.4 1.7 sekuntia. Barrichello tietää tilanteen ja nyt pitää vähän keskittyä ja taas painaa muutama nopea kierros tuohon noin. Mutta hienoa kisaa Webber kyllä ajaa ehdottomasti. Hyvällä taktiikalla on ollut liikenteessä kyllä. Ja hienosti nostanut itsensä kolmanneksi. Sopivampaa päivää ei olisi voinut tällaista hyvää kisaa oikeastaan valita ajaa, koska tosiaan Webber nousee Jack Brabhamin australialaisen rinnalle noissa starttien määrässä, 126 startti siis Webberillä, ja tänään tulee täsmälleen 50 vuotta kuluneeksi siitä, kun Jack Brabham voitti ensimmäistä kertaa Formula 1 MM-sarjassa. Se oli Monaco ja 59, eli ja vieläpä toukokuun 10, eli päivälleen 50 vuotta sitten, ja niin ihmeellisiä ovat tilastot, että tänään tulee sama määrä Mark Webberille kilpailuta täyteen kuin Sir Jack Brabhamille, eli ei mikäs sen hienompaa olisi sitä juhlistaa, kun palkintopalli siellä on jopa kakkospaikalla. Älä muuta sano, mutta kyllä Webber joutuu vielä paljon tekemään tässä töitä. Kierrokset alkaa pikkuhiljaa, 11 kierrosta on kisaa jäljellä ja kyllä Barrichello tietää tilanteen ja pystyy Crooney-autolla kyllä vielä kiristämään vauhtia. Katsotaan mitä pystyy Webberistä loppujen lopuksi tekemään. Ero pysyy aika samana. Äskeisellä kierroksella Webberi 10 nopeampi kuin Barrichello. Ero 1.6 sekuntia. Vettel ottaa massan kiinni. Taas tällä kierroksella ja se näkyy tuossa. Ei ollut kuitenkaan ihan iskuetäisyydellä vielä. Vettelillä ainoastaan 20 nopeampi kierrosaika, että se ei kyllä riitä vielä tuohon. On kyllä massa puolustaa paikkansa hyvin. Alonso kuudentena, mutta jo kaukana Vettelin takana, 18.3 sekuntia. Heidfeldi seitsemäntenä, Alonsosta 7.1 sekuntia. Siellä ei ole minkäänlaisia eroja. Niko on viimeisessä pistesijassa kiinni tällä hetkellä, 1.9 sekuntia Heidfeldin takana. Sitten siinä onkin iso ero, Lewis Hamiltonin 9. paikalla, 21.6 sekuntia Nikon takana. Kyllä, eli Lewis Hamilton käytännössä tarvitsee yhden keskeytyksen sieltä edeltä. Kyllä se näin on. Niko on sillä lailla niin kuin turvassa yhden pisteen miehenä tähän kisaan, ei mitään hätää. Niko sanoi aika realistisesti jo silloin torstaina, että kaksi pistettä täältä olisi jo hyvä suoritus hänen mielestään. Ja näin se tulee. Näin Sebastian Vettel jahtaa Felipe Massaa. Siinä on Vetteli kyllä todella lähellä, mutta niin kuin näkyy, niin kaikki nämä kriittiset paikat tai semmoiset paikat, missä pitäisi päästä lähelle, että saisi niitä ohitusmahdollisuuksia. Tästä tullaan nyt alamäkeen nopea oikein, sen jälkeen viimeiseen sikaan, niin tuossa sikaanissa pitäisi olla kyllä ihan kiinni. Silloin voisi olla tiettyjä mahdollisuuksia saada hyvä imu, mutta ulos tulossa aina auto aliohjaa ja tässä kiihdyttämisessä niin tulee tuo ero, niin kuin näkyy tässä. Massa näitä pistää Kersin pohjaa ja se lentää karkuun. Kersillä saa sen hyödyn vielä ja sitten on just toi, että kyllä siinä vaan toi aerodynamiikka kärsii sen verran, että auto aliohjaa tuossa sikaanissa ulos tullessa ja viimeiseen mutkaan sen verran, että ei pysty vaan hyödyntämään. Kyllä ihan selkeä toi on, että Vettelin auto on todella hyvä jarrutuksessa. Se on parempi kuin Ferrari tällä hetkellä vielä. Jarrutuksessa Vetteli pystyy ottamaan aika hyvin kiinni. Kyllä Barcelonan rata vain siitä maineestaan kiinni. Kuunnellaan massaansa. His fuel consumption is too high on the last lap. We won't get to the end. We need to do another stop. So you need to keep saving. You need to keep saving. Ai. Ei ole helppo. Sieltä vähän sitten feidattiin pois tuo vastaus, että hänen täytyy, ja Massa vastasi, sen sanottiin, että liian paljon kuluu polttoainetta, muuten täytyy tehdä yksi pysähdys lisää, se pudottaa muuten sitten Massa jo mielestäni kyllä pisteiden ulkopuolelle, jos yksi pysähdys vielä täytyy tehdä. Ehdottomasti tulee näin käymään, että ainut tapa on se, että Massan pitää hiljentää vauhtia. Massa sanoi, että mitä voi tehdä, tässähän täytyisi kuitenkin sijoituksestakin tapella, se on juuri näin, ja Sebastian Vettel saattaa vielä tässä korjata hedelmät. Tossa ei ole mitään mahdollisuutta, jos Massa menee ajan loppuun saakka. Tilanne on ihan selkeästi se nyt radiokeskustelussa käyty, että polttoaine ei tule riittämään loppuun saakka tällä vauhdilla. Äskeisellä kierroksella Massa kulutti liian paljon bensaa, että pääsee loppuun saakka tuolla polttoainemäärällä. Vaikka kuinka laihalle vetäisi ohjelmat. Nyt se on semmoinen tilanne, että tossa pitää vaan yksi sija tipauttaa ja yrittää tuoda se auto maaliin sitten, että Vetteli takana kuitenkin Alonso on 18 sekuntia. Ei se välttämättä pisteiden ulkopuolelle tuo ylimääräinen
No joo, ehkä seitsemänneksi aina, olisi mahdollista. Aina siinä on se riski, että mieluummin sä tipautat tässä vähän vauhtia ja tipautat yhden sijaan taaksepäin. Kun häviää kolme sijaa, kyllä. Niin. Mieluummin kuin että häviää kolme sijaa pysähdyksellä. Kyllä se ilman muuta näin on. Niin kipeältä kuin se tietysti kilpakuskista tuossa kohtaa tuntuu. Kiva vaan nähdä nyt, että tässä on 9 kerrosta kisaa jäljellä ja tilanne on se, että pari kerroksen sisään, niin silloin tiimi ilmoittaa viimeistään sen, että nyt on semmoinen tilanne, että sun on päästettävä ohi tuolla vauhdilla. Koska polttoaine tulee todella kriittiseksi tässä lopussa ja se on se, että silloin puhutaan muutamista deseistä tuossa lopussa ja jos se sitä on, niin sitä ei ole, silloin se veto loppuu. Se on raju juttu, se on raju juttu ja tietysti taas herää vähän kysymys, että miksi se näin tarkalle on laskettu tuo tilanne, koska siinä kuitenkin puhutaan hyvistä pisteistä, mieluummin ehkä sitten se sekunnin pidempi pysähdys, 12,5 kiloa lisää bensaa, tankkia yksi. Siinä oli, no, mutta siinä oli se yksi stoppi, mikä oli vähän hämärä massallakin kellon kanssa. Että kuinka pitkään sinne loppujen lopuksi sitä polttoainetta laitettiin vai ei laitettu. No liian vähän selvästi. Liian vähän no, laitettiin jo, että kello kävi niin kuin pidempään mitä laitettiin. Ja siinä se tuli nyt. Ei ole hävi ollut toi taktiikka kaiken kaikkiaan loppujen lopuksi toi massan taktiikka. Et melkein taktiikka on tää homma nyt palaa. Jälleen kerran, Ferrarin ei vaan nyt saa niin kuin mitään palasia osumaan kohdalleen. Toista se oli Michael Schumacherin aikaa, taktiikka toimi kisassa kuin kisassa. Eli se vaan tuntuu siltä, että ei vahvasti mene siellä. Ja uskoisin, että Domenicaalilla ja hänen joukoillaan on pikkuhiljaa aika isot paineet saada homma toimimaan. Auto on nyt hyvä ja nyt pitää ruveta tulemaan tulosta. Muuten alkaa sitten olemaan seuraavaa päätä pölkyllä. Yksi mies sieltä taktisesta osastosta on siirretty jo sivuun. Ja se tiedetään, mikä on italialaisten kärsivällisyys sitten, no, kun hermo loppuu. Ja tässä käydään taistelua 9. ja 10. paikasta Lewis Hamilton ja Timo Glocki Toyotalla. Ja Glocki lähenee koko ajan Hamiltonia ja erot on hyvin pienet. Niin kuin tässä näkyy, Glocki jo yritti tehdä ohituksen, mutta ei se nyt oikein tuolta ulkopuolelta onnistu. Siinä käydään kunniakasta taistelua kultaisesta ananaksesta. Joo, näin on. Kärjessä tilanne edelleen sama. Pattonin ja Barrichellon välillä ei ole pystytty mitään. Kumpikin ajaa semmoista rauhallista turva-ajoa tällä hetkellä. Ero 11,6 sekuntia. Ainoa Weberi pystynyt taas vähän kiristämään. 1,2 sekuntia ainoastaan Barrichellon takana. Äskeisellä kierroksella Weberi kymmenyksen nopeampi. Se on kyllä semmoisia kierrosaitoja, että ei tule riittämään kyllä. Mutta Weberi pitää hyvää kolmatta sijaa tuossa noin. Ja mitä tuleekin sitten tapahtumaan tuolle massalle vielä? Massa on kuitenkin 8,7 sekkaa Weberin takana. Et siinä ei ole minkäänlaista hätää enää, että pystyy turvassa ajamaan ja rauhassa loppuun saakka. Barcelona. Tämä on mielenkiintoista nyt toi Vetteli ja Massan välinen kilpailu vaan. Barcelonan rata pitää kiinni maineestaan ratana, jolla vaan ohittaminen on lähestulkoon mahdotonta. Vaikka tänä vuonna ohittaminen muuten on näyttänyt olevan selkeästi helpompaa, ohituksia tullut paljon enemmän, niin ei tänä vuonna ei kyllä Barcelonassakaan ole ohituksilla juhlittu. Vuonna 2007 täällä ohitettiin avauskierroksen jälkeen viidesti ja viime vuonna ainoastaan kaksi kertaa ensimmäisen kierroksen jälkeen, eikä kyllä montaa ohitusta ole ainakaan kuviin avauskierroksen jälkeen, eli lähdön jälkeen tänäänkään saatu. Nyt on Lewis Hamiltonin vuoro puhua. I understand, Lewis, you're doing a great job. Keep defending. You can use curves past the line on the main straight if you need to defend. Jaa. No grip, ilmeisesti sanoi Lewis Hamilton. Eli jos nyt oikein kuulin, niin valitin, että pito ei ole lainkaan. Sieltä rauhallisella äänellä ilmoitettiin, että ymmärretty. Hienoa taistelua ja tee minkä pystyt. Ja siinä sitten vielä kerssiä tuossa kierroksen loppuosalla, jos pitää taistella sijoituksesta, niin kannattaa kerssiä käyttää sitten siinä kierroksen lopussa. Joo, Hamiltonilla on jatkuvasti tuo ongelma takarenkaiden kanssa, että ei ole pitoa ja renkaat kuluu äkkiä, että se vaan osoittaa sen, että auto ei todellakaan ole hyvässä iskussa. Mikä oli puhe siitä aerodynamiikasta ja miten se ratkaisee renkaiden kulutuksen ja renkaiden käytön, niin tässä se nyt juuri sitten nähdään, kun Bron GP:llä ei ole mitään ongelmia, niin tuntuu, että esimerkiksi Lewis Hamilton on jatkuvasti vaikeuksissa. Ihan vain kaksi esimerkkiä ottaakseen. Kyllä, ja tilanne tällä hetkellä äskeisellä kierroksella massa jo 30 hitaamman kierrosajan kuin Vetteli. Vetteli on puolen sekunnin päässä massasta, mutta tuo 30:stäkään ei vielä riitä kyllä siihen, että Vetteli pääsisi tekemään semmoisia hyökkäyksiä. Hyvin lähellä mennään. Se on mielenkiintoista nähdä nyt. Ainoa tietysti iso mielenkiinto tässä on nyt tuo massan tilanne, että riittääkö tuo polttoaine loppuun saakka tuolla vauhdilla vai joutuu vielä hiljentämään. Liian kova kyllä sektoriakojen perusteella ajaamassa tällä hetkellä. Kyllä hyvin pian kuulemaan vielä tiimiltä, että mikä tässä on lopullinen tilanne. Ferrarilla ainakin miehet ovat rauhallisesti tuolla pilttuun sisällä vielä, eli siellä nyt ainakin uskotaan siihen, että massalla löpö riittää tankissa. Ja nyt sitten
katsotaan tässä, seurataan nimenomaan Vettelin silmin tätä tilannetta. Massa siinä edelleen edellä on ja tekee minkä voi, taistelee ja ei anna periksi. Jännä nähdä mikä on lopputulos. Jos Massa neljäntenä Vettelin edellä maaliin ajaa, niin se on hieno taistelu. Mutta on. Jos tästä tulee keskeytys sen takia, että polttoaine loppuu, niin sitten alkaa sanominen. No, sanotaan, että kyllä siitä tulee vielä huomattavasti enemmän sanomista kuin siitä, että joutuu luopumaan yhdestä sijasta. Ja tuo auton kuitenkin kunniakkaasti viidentenä maaliin tällä hetkellä. Kuinka syvällä Ferrari on kuitenkin ollut alkukauden ja kuinka huono on ollut Massan alkukausi, niin kyllä se viidesti sija kelpaa ihan hyvin. Tärkeämpää on kyllä tuoda tuo auto nyt maaliin kunnolla. Ja ehjällä tavalla, eikä kyllä sillä, että polttoaine loppuu viimeisellä kierroksella. Kyllä, ehdottomasti näin. Button on ajamassa kohti tämän kauden neljättä voittoaan. Varikello on täydentämässä Brown GP:n upean päivän kakkostilallaan. Voisin kuitenkin kuvitella, että lehdistötilaisuudessa nähdään hieman nyreä Rubens Barrichello. Tuossa jätti paljon selittelemisen varaa, tai paljon jossittelun varaa tuo Barrichellon taktinen muutos kesken kilpailun. Mark Webber ajanut upean kilpailun, on nousemassa kolmannelle korokkeelle, mutta toki viisi kierrosta vielä matkaa. Maali Massa neljäs, Vettel viides, Alonso kuudes, Nick Heidfeld seitsemäs, Nico Rosberg kiinni yhdessä M-pisteessä, Lewis Hamilton yhdeksäntenä, Glock kymmenes, Robert Kubica 11, Nelson Piquet 12, Katsuki Nakajima 13 ja Giancarlo Fisichella viimeinen mukana oleva kuljettaja. Hän on tällä hetkellä neljäntenä toista, eli kuusi keskeyttäjää tässä kilpailussa on. Valitettavasti K. Raikkonen, H. Kovalainen ovat näistä nimistä ensimmäiset tuolla listalla. Jarno Trulli keskeyttänyt, Boimi keskeyttänyt, Burde Sutil niin ikään keskeyttäneet tämän kilpailun, kun siellä nyt sitten Nick Heidfeld, anteeksi, Robert Kubica joutuu päästämään kierroksella ohitetuksi. Tulihan se sieltä, kun vähän potkii. Ohitetuksi, se on yllättävän vaikea sana. No, pitkä sana. Neljä kierrosta vielä olisi kärjellä matkaa maaliin ja Massa taistelee, ajaa vaan sinnikkäästi. Vettelin. Ja nyt joutuu juuri tällä hetkellä, no niin, joutuu päästämään ohi. Ei pysty mitenkään pitämään tuota paikkaa. Se nyt on sitten hyvä säästää bensaa. Varmasti nyt Massalla on varaa nostaa vaikka kuinka paljon. Siinä on eroa 17 sekuntia kyllä seuraavaan, eli Alonso. Että minkälaista kiirettä nyt saa kyllä nostaa, ja niin kuin kuulee tossakin, että Massa vaihtaa aikaisemmassa kyllä vaiheessa, ei käytä kaikkia kierroksia, short shiftia käyttää ja säästää niin paljon kuin mahdollista, tulee jarrutuksia, nostaa vähän aikaisemmin, jarruttaa, antaa mennä tuon mutkan ympäri nätisti ja sen jälkeen vasta avaa, ei niin aggressiivisesti eikä niin äkkiä, että niillä tavoilla sitä pystytään sitä polttoainetta säästämään. Rob Smedley, Massan kisainsinööri, siellä muurilla oli sormi siinä taululla, tarkkaili tiukasti sitä, paljonko siellä on polttoainetta jäljellä. Siellä ei ole kuin höyryt jäljellä, kyllä, tässä, kun maaliin tullaan. Ihan varmasti tässä on nyt semmoinen keskustelu, käydään koko ajan. Kierros kierrokselta kerrotaan, mikä on tilanne. Kuunnellaan. Let him go, Felipe, let him go. You've got 16 seconds to Alonso. You need to save fuel, we're a lap short. Let him go. No niin, ja siinä se tuli sitten tilanne, että Felipe Massalla on yksi kierros. Pensaa liian vähän tällä hetkellä, eli se säästöprojekti, mitä tästä eteenpäin tehdään neljän kerroksen aikana, niin se tulee olemaan aika huima. Saa nähdä, tuleeko riittämään 16 sekuntia Alonsolle tällä hetkellä. Katsotaan paljonko Massan kierrosaika putoaa. 3 sekuntia kierroksella putoaa, eli tässä on vielä kyllä se juuri riittää Alonsoon, eli Alonso ei ehdi tuota eroa. Älä nyt sano vielä, kato, tässä on semmoinen tilanne, että puhutaan yhden kierroksen. Niin, jos se pitää vielä enemmän säästää, sitten seuraavalla 3 sekuntia ottaa Alonso kiinni Massaa tällä kierroksella, mutta riittääkö se ja mihin? Se nähdään aivan hetken kuluttua. Jos tässä järjestyksessä tullaan maaliin, Jenson Button kasvattaa MM-johtoaan. Pisteet olisi 41, Barrichello kakkosena 27, Sebastian Vettel ensimmäinen, ei Brown GP:n autolaiva kuljettaja, olisi kolmantena 22 pistettä. Mark Webber toinen, Red Bull-kuski 15,5 pistettä, eli Brownit ja Red Bullit. Ja se oli se järjestys myöskin valmistajien MM-sarjassa, eli Brown 68, Red Bull 37,5. Toyota olisi kolmas ja McLaren neljäntenä 13 pistettä. 13 pisteellä oltaisiin neljäntenä valmistajan MM-sarjassa. Se on aika erikoinen tilanne sekin. Brownin tilanne on vaan aivan uskomaton tällä hetkellä, kun siellä ollaan niin ylivoimaisia joka paikassa, että vaikka aikajoissa ja harjoituksessa tuleekin lähemmäksi, mutta kyllä nuo kisataktiikat ja pelaaminen vielä siinä vaiheessa. Ainoa tietysti harvi oli tuo, että kyllä tuo oli niin näkyvä juttu, tuo Barrichellon taktikoinnin muuttaminen ja niinpä aivan täysin sotkeminen, että pelataan vaan ihan selkeästi lisäpisteitä koko ajan Buttonille, niin maksimipisteitä niin paljon kuin pystytään antaa vaan. Siinä brittikuskit samassa kuvassa, mutta brittien harmiksi eri kierroksella. MM-kärki
Jenson Button ohittaa kierroksella hallitsevan maailmanmestarin Lewis Hamiltonin. Se on raju tilanne. Timo Glock on siinä samoissa kuvissa myöskin sitten Lewis Hamiltonin kanssa edelleen, eli hän käy tuosta 9. sijasta. Ja näin mennään kuule Oskarin maaleja kohti kierroksia. Jäljellä 2 ja alos on äskeinen kierros 5 sekuntia nopeampi kuin massalla. 4,4 sekuntia. 8,7 sekuntia nyt. 4,4 sekuntia olisi se keskiarvo, minkä sietäisi. Eli nyt se on siinä ja siinä saako Alonso vielä massan kiinni. Lähelle mennä. Erittäin tiukalle, kun on kaksi kierrosta. Alle 2 kierrosta on Jenson Buttonilla enää matkaa tämän kauden 4. voittoonsa. Jenson Button on tehnyt jälleen aivan uskomattoman hyvää työtä. Kaiken kaikkiaan se olisi hänen 5. voittonsa ja 4. tällä kaudella. Eli 1 voitto oli Jenson Buttonilla alla, kun tähän kauteen lähdettiin. Ja nyt olisi sitten tulossa se 4. tälle kaudelle. Eli niin muuttuu maailma. Ei siihen muuta voi sanoa. Sieltä lähtee Jenson Button jo viimeiselle kierrokselle. Ja hän on tämän kilpailun voittaja, jos ei nyt sitten ihmeitä tapahdu. Ja niin kuin näkyy, nyt on massa ja kuvassa ja tässä on Alonso perässä. Hyvin lähelle tulee jo. Ja 1 kierros on vielä jäljellä matkaa. 6 sekuntia otti Vettel etumatkaa ja 5 sekuntia otti Alonso kiinni massaa. Eli nyt ollaan todella tiukilla ja tässä nähdään kotiyleisön reaktio. Siellä tiedetään tilanne. Nyt on kiva nähdä, että ei ole enää kuin 3 sekuntia tuo ero. Se, jos se on sitäkään, 3,8 tämän vertailun mukaan, mutta se koko ajan tietysti kutistuu, kun tästä lähdetään viimeiselle kierrokselle. Nämä herrat saattavat tulla aivan rintarinna maaliin ja kuten näkyy, Alonso ottaa massan kiinni. Massalle on sanottu, että pitää todella hiljaa, niin kuin näkyy tässä näin, niin kyllä suorallakin, niin Alonso... Ei mahda mitään mahdollisuuksia Felipe Massalla. Käsittämätön taktinen kömmähdys Ferrarilta. Ei voi olla noin vaikea laittaa sinne se 1 sekunti. 1 sekunti, 12,5 kiloa polttoainetta, se olisi ollut enemmän kuin tarpeeksi. Ei tuli käymään ihan heittämällä ohi. Massa. Päivää ja näkemiin. Saa nähdä, pääseekö massa tälläkään menolla maaliin saakka. Hyvää päivää, kiitos ja näkemiin. Tilanne, että siellä on Heidfeldt 12 sekunnin päässä nyt tällä hetkellä massasta allekin. Ja Heidfeldt ajaa kovaa kierrosaikaa loppuun saakka. Ja näin tulee Jenson Buttoni viimeisestä mutkasta. Viimeinen mutka ja ruutulippu. Ja se on sitten, että sitä muuten käsitelty. Jenson Button ajaa kliinisen hienon kilpailun, voittaa tämän kisan. Ja se on 4. voitto brittikuskille tällä kaudella. Ja Brown GP-meno jatkuu äärimmäisen vakuuttavana. Ja voitojuhlat ovat siellä tietysti valmiit. Rubens Barrichello on tänään toinen. Ja Mark Webber täydentää upean päivänsä 3. sijallaan ja Sebastian Vettel, hänen tallikaverinsa, on 4., joten Red Bullin meno on myöskin varsin hurjaa. Nyt sitten jännitetään, missä on Felipe Massa. Riittääkö bensa Felipe Massalla maaliin saakka? Alonso pitäisi tulla ihan kohta. Alonso tulee täältä, hän on tänään Se on upea suoritus, mutta nyt sitten katsotaan. Kuten näitte, niin noissa kuvissa ei vielä Felipe Massaa näkynyt. Sieltä tulee Massa ruutulipulle myöskin näin. Ja ottaa sen, mikä tänään otettavissa oli. Heidfeldt oli ainoastaan 1,4 sekuntia massan perässä, että näin tiukalle se veti lopussa. Yes, guys, that was fantastic. I mean, the style is a nightmare, but thank you very much. Great strategy. I'm sorry for Rubens. But a nice 1-2 for us. Yeah, fantastic, Jenson. Looked like you really wanted to win that one. Pick up rubber and you can stay in mix 12 for the in-lap. Siinä tuuleteltiin voittoa ja vähän siinä pahoitteli tallikaveri huonoa tuuria Jenson Button, mutta kyllähän fakta on se, että tämä homma pelattiin Jenson Buttonin pussa. On ihan ehdottomasti. Oli ihan selkeä homma, mutta harmi Rubensille. Rubensi ajoi erittäin hyvä kisaa, olisi pystynyt voittamaan tämän kisan tänään. Ajoi todella hienoa viikonloppuun. Ja... Barrichello voisi lehdistötilaisuudessa todeta vain, että déjà vu. Näin on ennenkin näin. Jotenkin mielestäni käynyt. No, Rubens on varmaan tottunut siihen, nähnyt aika monta kertaa tämän aikaisemminkin, ettei ole ensimmäinen kerta eikä yllätys enää. Näin, tässä kunniataulukko. Nico Rosberg ottaa 1 pisteen. Nick Heidfeldt 2, Felipe Massa 3 pistettä. Fernando Alonso 4 pisteen mies, tänään Sebastian Vettel 5 pistettä. Kunniataulukko Jenson Button on tänään 1, Rubens Barrichello 2, Mark Webber 3. Nämä miehet myöskin hetken kuluttua lehdistötilaisuudessa, eli... Sinne siirrytään sitten luonnollisesti noiden palkintoseremonioiden jälkeen. Kyllä täytyy sanoa, että moni odotti, että katso, siellä muuten on sitten taitaa olla
Felipe Massan Ferrarista on loppunut tuohon kohtaan. Joo. Sitten polttoaine. Näin pitkälle se riitti. Joo, ja kyllähän toi, jos puhutaan yhden kierroksen liian vähän, tai yhden kierroksen liian vähän on polttoainetta tossa vaiheessa kisan loppuun, niin kyllä se silloin tarkoittaa sitä, että sitä bensaa pitää säästää todella suuria määriä. Ja näin se tulee loppumaan tuossa tietysti viimeisellä kierroksella kisan jälkeen tietysti, ei ollut hätää, mutta aika erikoinen oli kyllä taktiikka Ferrarilta taas, pieniä virheitä. Letku puoli sekuntia pidempään kiinni olisi niin riittänyt, ja se ei olisi ratkaissut tätä hommaa mihinkään suuntaan. Massa olisi ollut kaksi sijaa korkeammalla tässä kilpailussa. No se olisi ollut näin. Mutta näin tällä kertaa, tästä sitten Monaco. Tästä kohti Monacoa, näin se vaan on, ja Felipe Massa varmasti tämä keskustelu tulee tuolla tiimin sisällä käymään. Ei ole Ferrarin taktiinen palapeli ihan valmis vieläkään, se on ihan pakko sanoa. Mutta tämän miehen ja tämän tallin osastolla kyllä on. Tässä tosin on Rubens Barrichello, joka tänään varmasti uskoisin, että vähän on sisimmissään pettynyt mies, koska hän oli ihan oikeasti voitossa kiinni. Voiton vei kuitenkin tämä mies, Jenson Button, jolle voitto oli siis tällä kaudella neljäs ja hänen urallaan viides. Maailma on melkoisesti muuttunut hänen vinkkelistään katsottuna, jos verrataan vuoden takaisin. On ja valtavat valmistajien pisteet taas tästäkin kisasta, että kyllä tota Pron GP laittaa kyllä kaikki muut tiimit aika naurettavaa asemaan. Kyllä. Jenson Button on jo tottunut tähän tilanteeseen. Tuulettelee, ottaa tämän tilanteen maailmantähden elkeen ja sitten tallikaverille siinä sympatiahalaukset, ja Rubens Barrichello herrasmiehenä läppää selkää näyttää peukalolla, että hieno homma, onneksi olkoon. Voitto, mikä voitto, tällaista se moottoriurheilussa toki välillä on. On Brown GP:n alku ollut kyllä tälle kaudelle melkoinen, jos mietitään 68 pistettä viidestä ensimmäisestä kilpailusta. On kyllä se taktiikkapuoli ja kaikki toimii todella hyvin, mutta täytyy sanoa, että ehkä mielenkiintoisin juttu tuossa on tietysti se, että kuinka hyvin Brown pystyy hyödyntämään sitten kovemmankin renkaan verrattuna muihin tiimeihin. Muut tiimit on lähellä silloin, kun mennään pehmeällä renkaalla ja saadaan auto aika hyväksi, mutta sitten erot kasvaa vaan, kun hyvä auto tulee esille, kun käytetään tuota kovempaa rengasta, ja se ero on vielä melko valtava, täytyy sanoa, että kyllä muilla tiimeillä on vielä paljon töitä edessä. Täällä odotettiin, että Brown vähän tippuu ikään kuin tuosta kehityksen tahdista, mutta kaikkea muuta Brown GP ottaa kaksoisvoiton ensimmäisessä Euroopan kisassa. Ja Brown GPlle tuli kuitenkin uutta etusiipeä tänne ja uutta aerokittiä paljon, että kyllä siellä koko ajan tehdään kovasti töitä. Ja siinä nyt vähän keskustellaan sitten tästä taktiikasta. Pieni sanavaihto. Huonoa tuuria siinä valitellaan. Ja siitä tulee kyllä tämän päivän yllättäjä, todella hieno tekijä. Mark Webberin mielestä teki todella hieno työ. Mark Webberille se on kyllä jokaisen menestyksen murusenkin hyvin mielellään. Hän on erittäin miellyttävä persoona, todellinen herrasmies ja todella maanläheinen kaveri. Mitä ei suinkaan välttämättä voi sanoa kaikista Formula 1 kuljettajista. Ei, kyllä tuossa yllätyksiä tietysti tuli ja Kimiä tietysti vähän veikattiin tuonne kahdeksannelle paikalle, mutta hyvä, että Niko otti sentään sen yhden pisteen tuosta. Kyllä. Täällä muuten sataa vettä. No niin, nyt se tuli sitten se vesikuuro. Hyvä ajoitus. Se olisi voinut tulla vaikka tuossa 15 minuuttia aikaisemmin, jolta saatu vielä hyvä show tähän loppuun, mutta hyvä show se oli tänäänkin. Se oli Brown GP:n ja Red Bull Racingin show. Tänään sieltä tulevat tämän päivän sankarit. Jenson Button, Rubens Barrichello ja Mark Webber Barcelonan vesisateeseen auringonpaisteeseen, kun nyt sitten on jälleen kansallishymnien aika. We'll be right back.
neljännen kerran tällä kaudella voittaneen kuljettajan kunniaksi Britannian kansallislaulu, ja sinne menee sitten voittajan palkinto Jenson Buttonille, ja näitä alkaa pikkuhiljaa kertyä, saa mutta tuollaista palkintokaappia pikkuhiljaa alkaa tilailemaan sinne Jenson Buttonin kotiin. Täys tammista ja isompaa, joo. Jyrki Järvilehto tietää varmasti, mistä niitä isoja palkintokaappeja saa. Sinne on monta palkintoa sinnekin kaappiin laitettu, kun sitten valmistajien palkinto menee niin ikään Bron GP:n kaappiin, ja Rubens Barrichellolle se kovin tuttu kakkospokaali, se on Rubens Barrichellolle neljäs palkintokorroke sijoitus Espanjan Grand Prixissä. Kertaakaan hän ei ole täällä voittanut, ja se tuntuu olevan Rubens Barrichellon ikuinen taakka kannettavaksi. Hän on todellinen tiimipeluri, ei kai muuta voi sanoa. Mark Webber on tänään kolmas ja ottaa tuon vähän pienemmän palkinnon näyttävästi haltuunsa, on varmasti tyytyväinen mies tämän päivän panoksessa, eikä vähintään tietysti sen takia, että Sebastian Vettelkin jäi tänään taakse. Täytyy kuitenkin muistaa tuo tallikaveriston välinen taistelu, aina kun sitten on champagnen aika. Nämä juhlat, ne ovat ansaitut, ja varmasti Jenson Buttonillekin tuo, voisin sanoa, että Australian champagne, ehkä se maistui vielä makeammalta kuin tämä. Noihin varmasti joka kuitenkin tottuu aika nopeasti. No, en mä usko, niin ikinä tottuu täydellisesti, että kyllä varmaan jokainen voitto maistuu ihan yhtä hyvältä. Tietysti tuon Buttonin tilanteen takia monta vuotta täyttä surkimusta ja tota taistelua siihen, että yleensäkin päästään jatkamaan tätä, ja miksei tule minkäänlaisia tuloksia, että mä uskon, että kaikki samppanjat tänä vuonna maistuu todella hyvältä. Kyllä maailma on muuttunut paljon. Se voi olla, että se opettaa vähän tuolla ne muutama vuosi. Nöyryytystä kyllä on ollut paljon, ja kyllä siihen tulee semmoinen tietty nöyryys silloin, että mä uskon, että osaa paljon enemmän vielä kunnioittaa näitä hyviä päiviä, mitä Buttonikin tällä hetkellä kokee. Aivan varmasti näin, ja Jenson Button on siis ylivoimainen MM-kärki, kun tästä lähdetään sitten kahden viikon kuluttua Monacon kapealle katuradalle sinne kaiteiden väliin taistelemaan pisteistä. Se tulee olemaan taas sitten aivan toisenlainen kilpailu. No, mutta kenen auto siellä tulee olemaan hyvä? Mitä veikkaa? Jos vanhat merkit paikkansa pitävät, niin Brown ei missään nimessä ole siellä huono, eikä ole kyllä Red Bullkaan, mutta vähän siellä kieltämättä aina perinteisesti voimasuhteet tasoittuvat ja joku yllätys yleensä saadaan, eli siellä pärjäävät aika usein sellaisetkin autot, jotka eivät näillä niin sanotulla normaalilla moottoriradoilla ole niin vahvoja. No siellä on kikkailu justiin. Tietysti taktikointi on iso juttu Monacossa ja se, että pysyy seinien välissä. Ei saa yhtään osumaa tulla sinne. Että se on se yllätys, mitä Monacosta aina odotetaan, että jollain osuu vähän sen tai tulee joku pieni ongelma. Autot joutuu aika koville ja varsinkin voimasiirrot siellä. 9 kertaa aiemmin Formula 1 historiassa sama yksi kuljettaja on ottanut 4 voittoa 5 ensimmäisessä kisassa. Joka kerta tämä samainen kuljettaja on voittanut kuljettajien mestaruuden. Mihail Schumacher peräti 3, Damon Hill kerran, Nigel Mansell kerran, Ayrton Senna kerran, Sir Jackie Stewart kerran, Jim Clark kerran. Anteeksi, 2. Sellainen pieni korjaus vielä. Siinä ovat nämä miehet, ja Jenson Button tähän suhteellisen legendaariseen nimien listaan on tällä menolla kyllä nimensä liittämässä. Näinkö tästä tulee sitten tylsä Jenson Buttonin dominoima kausi? En tiedä, aika yllättävää on, jos näin käy. No, 5 kisaa ajettu. Tässä on 12 kisaa jäljellä. Aika kovaa vauhtia ollaan menossa kautta eteenpäin. Että kyllä tuossa kaikkien tiimien pitää todella äkkiä.